Hänen pieni poikansa hoki jatkuvasti, en minä ottanut mitään. Mutta kun mafiapomo itse katsoi valvontakameran nauhan, koko ruokakauppa hiljeni. Ennen kuin aloitamme, kerro mistä päin kuuntelet tänään. Ja jos rakastat tunnepitoisia mafiatarinoita, joissa on vahvoja juonenkäänteitä ja suojelevia sankareita, muista tilata kanava saadaksesi lisää. Emilia Virtanen laski rahaa samalla tavalla kuin jotkut rukoilivat. Hiljaa, varovasti, ikään kuin yksi väärä liike voisi pilata kaiken. Hän istui kerrostaloasuntonsa pienessä keittiön pöydässä, kauan puolenyön jälkeen laskimen vieressään, ruokakaupan mainoslehtinen levitettynä maksamattomien laskujen alle ja muistivihko täynnä yliviivattuja ja liian monta kertaa uudelleen kirjoitettuja numeroita. Vuokra, sähkö, vesimaksu, iltapäiväkerhon maksu. Hänen silmänsä liikkuivat hitaasti sarakkeiden välillä, uupumuksen painaessa raskaasti niiden takana, 32 euroa jäljellä. Se oli se, mitä oli jäljellä perjantaihin asti. Emilia nojautui hieman taaksepäin, sulkien silmänsä vain sekunniksi. Asunto pysyi hiljaisena, lukuun ottamatta jääkaapin pehmeää hurinaa ja satunnaisia rakennuksen ohi ajavien autojen ääniä. Käytävän toisella puolella naapurit riitelivät tarpeeksi kovaäänisesti, jotta seinät kantoivat jokaisen sanan. Noa nukkui sen läpi silti. Hän nukkui useimpien asioiden läpi nykyään. Lapset, jotka kasvoivat kuullen stressiä joka päivä, oppivat katoamaan uneen nopeasti. Emilia katsoi kohti käytävää, joka johti pojan huoneeseen, ja sitten takaisin alas ruokakaupan mainoslehtiseen. Leipä oli halvempaa torilla 3 korttelin päässä. Maito maksoi vähemmän halpahallissa, mutta läheisessä ruokakaupassa oli osta 1, saat toisen kaupan päälle pastatarjous, josta Noa piti, joten hän alkoi laskea uudelleen. Jos hän jättäisi aamiaisen väliin koko viikon, ei, hän yliviivasi jotain tarpeettoman kovaa. Hän jätti jo aamiaisen väliin useimpina viikkoina. Kello 6.3 seuraavana aamuna Emilia seisoi kahvilassa, jossa hän työskenteli aamuisin täyttäen kahvikuppeja, samalla kun pakotti energiaa väsyneisiin lihaksiin, jotka eivät enää koskaan palautuneet täysin. Näytät uupuneelta, Katri sanoi hiljaa, ohittaessaan hänet keittiön luukun lähellä. Emilia hymyili automaattisesti. Olen kunnossa. Kaikki sanoivat niin, erityisesti ihmiset, jotka eivät olleet. Katri rypisti hieman kulmiaan. Teitkö siivousvuoron taas viime yönä? Emilia nyökkäsi ja tarttui toiseen tarjottimeen. Ja apteekissa tänä viikonloppuna, Katri tuijotti häntä. Milloin sinä nukut? Emilia naurahti pehmeästi. Joskus, mutta totuus oli, että hän tuskin muisti enää, miltä levännyt olo tuntui. Hänen elämänsä liikkui vuoroissa. Aamuvuoro kahvilassa, iltasiivous toimistolla, viikonloppuisin apteekin hyllytys, kaikki mitattuna tarkasti Noan kouluaikataulun ympärille, koska lastenhoito maksoi enemmän kuin mihin hänellä oli varaa. Joskus hän tunsi itsensä vähemmän ihmiseksi ja enemmän joksikuksi, joka juoksi jatkuvasti romahtavan seinän vierellä, yrittäen epätoivoisesti pitää sen pystyssä. Kello 3 mennessä sinä iltapäivänä hän haki viimein Noan koulusta. Heti kun poika huomasi hänet portin lähellä, tämän kasvot kirkastuivat välittömästi. Se yksin sai päivän tuntumaan helpommalta. Äiti. Hän juoksi äitiään kohti reppupomppien pienillä hartioilla. Emilia hymyili aidosti tällä kertaa, polvistuen hieman halatakseen häntä. Miten koulu meni? Hyvin. Sitten hiljaisemmin. Vastasit oikein matematiikan kysymykseen, jota kukaan muu ei tiennyt. Vai niin? Noa nyökkäsi ylpeänä. Emilia sipaisi pojan hiuksia hellästi taaksepäin. En ole yllättynyt. Noa katsoi häntä aina kuin hän olisi ripustanut kuun taivaalle, jopa silloin kun hän pystyi tuskin pitämään ruokaa jääkaapissa. Se oli joskus vaikeinta, tulla rakastetuksi niin täydellisesti samalla kun tunsi epäonnistuvansa. Joka tapauksessa kotimatkalla Noa puhui kouluprojekteista ja sanakokeista, kun Emilia kuunteli tarkasti huolimatta uupumuksesta, joka veti hänen kehoaan raskaasti alaspäin. Sitten poika kysyi kysymyksen, jota hän oli pelännyt koko päivän. Käymmekö tänään kaupassa? Emilian rintaa puristi hieman. Kyllä. Noa näytti välittömästi helpottuneelta, ei innostuneelta, helpottuneelta. Lasten ei pitäisi ymmärtää ruokaturvattomuutta noin nuorena, mutta Noa ymmärsi, koska hän huomasi asioita, kuten tyhjät kaapit, kuten sen, että illalliset pienenivät viikon loppua kohden, kuten äitinsä teeskentelevän, ettei tällä ollut nälkä. Kotona Emilia vaihtoi vaatteet nopeasti ennen kuin he kävelivät yhdessä ruokakauppaan kantaen uudelleen käytettäviä kestokasseja taiteltuna huolellisesti käsivartensa alla.
Kauppa sijaitsi vain 6 korttelin päässä, mutta jotenkin jokainen reissu sinne tuntui nöyryyttävältä, ei itse paikan vuoksi, vaan siksi, että köyhyys muuttui näkyväksi ruokakaupoissa. Ihmiset näkivät sen siinä, mitä laitoit takaisin, alennuskupongeissa, siinä tavassa, jolla tarkistit hinnat 2 ennen kuin koskit mihinkään. Kirkkaasti valaistuilla käytävillä Emilia liikkui hitaasti laskin auki puhelimessaan. Ensin leipä, halpa merkki, sitten pasta, sitten purkkikeitto. Jokaiseen tuotteeseen liittyi hiljaista matematiikkaa. Oliko heillä varaa siihen? Riittäisikö se? Mitä hän voisi laittaa myöhemmin takaisin, jos olisi pakko? Noa käveli hänen vierellään hiljaa pidellen korja molemmin käsin. Useimmat 8-vuotiaat kinuivat karkkia tai muroja. Noa tarkisti myös hintoja. Se särki hänen sydämensä enemmän kuin mikään muu. Voidaanko ostaa omenoita? Hän kysyi varovasti hedelmäosaston lähellä. Emilia tarkisti luvut nopeasti päässään. Ehkä vain muutama. Noa nyökkäsi heti aivan kuin hän olisi jo odottanut kompromissia. Poimiessaan alennushedelmiä Emilia huomasi toisen naisen lähistöllä täyttävän kärryään katsomatta hintoja kertaakaan. Pihviä, kalliita naposteltavia, kukkia. Naisen tytär heitti kärryyn ylimääräisiä tavaroita nauraen, samalla kun hänen äitinsä hymyili hajamielisesti puhelimeensa. Emilia katsoi nopeasti pois. Vertailu oli vaarallista. Se sai uupumuksen tuntumaan jotenkin henkilökohtaiselta. Maitohyllyn lähellä Noa pysähtyi yhtäkkiä. Äiti, Emilia kääntyi. Hän piteli hiljaa kädessään pientä myslipatukkaalaatikkoa, suklaisia hänen suosikkejaan. Emilia tarkisti hinnan ja liian kallista. Hänen vatsaansa kouristi välittömästi. Noa, se on ihan okei. Hän laittoi ne takaisin ennen kuin Emilia ehti lopettaa lauseensa. Minä vain katsoin. Lause satutti enemmän kuin jos hän olisi itkenyt, koska lasten ei pitäisi oppia pettymystä niin rauhallisesti. Emilia kosketti hänen olkapäätään hellästi. Ehkä ensi viikolla. Noa hymyili silti. Okei, aina okei. Aivan kuten hänkin, he saapuivat kassalle 40 minuuttia myöhemmin mukanaan vain välttämättömyydet. Emilia katseli ruutua tarkasti, kun tuotteita skannattiin yksi kerrallaan. Luvut nousivat liian nopeasti. Leipä, maito, kananmunat, pasta, keitto. Loppusumma nousi odotettua nopeammin. Hänen sykkeensä kiihtyi välittömästi. Ole kiltti, älä mene yli. Ole kiltti. Kassa skannasi viimeisen tuotteen. Emilia katsoi loppusummaa, 37 €, 5 liikaa. Kuumuus nousi heti hänen kasvoilleen. Heidän takanaan toinen asiakas huokaisi kärsimättömästi. Emilia nielaisi raskaasti ja kurotti jo tuotteita poistaakseen niitä. Ei omenoita, Noa kuiskasi nopeasti. Se melkein mursi hänet ja hän pakotti itsensä hymyilemään. Kuitenkin, se on okei. Hänen sormensa leijuivat epävarmasti ostosten yllä, häpeän kiipiessä hitaasti hänen ihonsa alle. Jokainen kauppareissu tuntui siltä kuin seisoisi kirkkaiden valojen alla vieraiden katsellessa epäonnistumistasi julkisesti pienillä, nöyryyttävillä tavoilla. Lopulta Emilia tarttui pastalaatikoihin. Voimme laittaa nämä takaisin. Ei, Noa sanoi pehmeästi. Minulla ei ole niin nälkä. Sanat iskuivat häneen kuin jotain fyysistä. Koska poika tarkoitti niitä, hän todella tarkoitti niitä. Emilia avasi suunsa yrittäen vastata, mutta pysähtyi sitten, koska yhtäkkiä hän ei pystynyt puhumaan kurkkuun kivuliaasti nousevan palan vuoksi. Heidän takanaan kärsimätön asiakas huokaisi jälleen, tällä kertaa kovempaa, ja Emilia Virtanen seisoi ruokakaupan loisteputkivalojen alla laskien euroja tärisevin käsin, kun hänen pieni poikansa yritti vakuuttaa tarvitsevansa vähemmän ruokaa vain tehdäkseen äitinsä elämästä helpompaa. Ruokakauppa tuntui aina kylmemmältä kuin sen olisi pitänyt, ei ilmastoinnin vuoksi, vaan sen tavan vuoksi, jolla ihmiset katsoivat sinua, kun laskit hintoja liian tarkkaan. Emilia huomasi sen heti, kun hän käveli automaattiovista sisään Noa vierellään ja kestokassi taiteltuna käsivartensa alle. Kirkkaat loisteputkivalot heijastuivat kiillotetuista lattioista, kun kärryt vyöryivät ohi täynnä asioita, joita toiset ihmiset ostivat miettimättä kahdesti. Tuoreita kukkia, kallista kahvia, merkkinä posteltavia asioita, jotka valittiin rennosti eikä laskelmoiden. Emilia kiristi hieman otettaan ostoskorista. Pysy lähellä, hän sanoi pehmeästi. Noa nyökkäsi heti. Pysyn. Hän teki aina niin. Se oli osa sitä, mikä satutti. Hän ymmärsi kamppailun liian hyvin 8-vuotiaaksi. Emilia liikkui hitaasti hedelmä,
ja vihannesosaston läpi tarkistaen hinnat ennen kuin koski mihinkään. Banaanit olivat halvempia tällä viikolla, omenat eivät. Hän otti yhden omenan silti, pyöritteli sitä varovasti kädessään ennen kuin laittoi sen takaisin. Ei tällä viikolla. Nainen lähistöllä vilkaisi nopeasti hänen korjaan ja sitten taas pois, mutta ei ennen kuin Emilia huomasi katseen. Sen nopean hiljaisen tuomitsemisen, jota ihmiset luulivat, etteivät köyhät perheet huomanneet. Sellaista, joka sanoi, miksi hankkia lapsia, jos sinulla ei ole heihin varaa. Emilia katsoi nopeasti pois. Hän oli oppinut kauan sitten, että nöyryytys ruokakaupoissa saapui harvoin äänekkäästi. Se tuli hiljaa katseissa, koossa, siinä tavassa, jolla kassat katsoivat liian tarkasti, kun joku maksoi tasarahalla. Noa käveli hänen vierellään kantaen korja varovasti molemmin käsin. Äiti, Emilia katsoi alas. Mitä? Poika osoitti kohti muropakettipinoa, joka oli pinottu käytävän päähän, dinosaurusmuroja, hänen suosikkejaan. Emilia tarkisti hinnan automaattisesti, liian kallista. Hänen vatsaansa kouristi. Ehkä toisella kertaa. Noa nyökkäsi liian nopeasti. Okei. Ei väittelyä, ei pettymystä, joka olisi tarpeeksi kovaääninen tekemään asioista vaikeampia, vain hyväksyntää. Se teki asiasta melkein pahemman. He jatkoivat käytävien läpi hitaasti, Emilian lisätessä korjaan vain välttämättömyyksiä. Leipää, maitoa, kananmunia, halpamerkin pastaa, purkkikeittoa. Kaikki valittiin selviytymisen eikä mieltymyksen perusteella. Heidän takanaan 2 teini-ikäistä työntekijää täytti hyllyjä puhuen samalla hiljaa toisilleen. Emilia jätti heidät ensin huomiotta. Sitten hän kuuli yhden lauseen selvästi. Ihmiset tulevat tänne pukeutuneina kuin köyhät, ja sitten esittävät järkyttyneitä. Ruoka maksaa rahaa. Sitä seurasi hiljainen nauru. Emilian kasvot kuumenivat heti, hän jatkoi kävelemistä. Noa vilkaisi ylös häneen. Hänkin kuuli sen. Se oli toinen tuskallinen asia köyhyydessä. Lapset oppivat tunnistamaan häpeän varhain. Saadaanko tänään nuudeleita? Noa kysyi pehmeästi. Hetken kuluttua Emilia pakotti pienen hymyn. Joo, voin kanssa. Totta kai. Noa hymyili vienosti. Ihan kuin voinuudelit olisivat jotain erityistä. Emilia katsoi nopeasti pois teeskennellen vertailevansa keittojen hintoja, koska yhtäkkiä hänen silmiään poltti. He saapuivat lihaosastolle viimeiseksi. Emilia tiesi jo ennalta, ettei hänellä todennäköisesti ollut varaa mihinkään siellä. Silti hän tarkisti. Jauheliha, kana, kaikki liian kallista. Hänen sormensa puristuivat hieman tiukemmin kärryn kahvan ympärille. Noa seisoi hiljaa hänen vierellään katsellen, kuinka hän laski jälleen äänettömästi matematiikkaa päässään. Sitten poika sanoi jotain niin hiljaa, että hän melkein ei kuullut sitä. Voit lopettaa teeskentelyn. Emilia räpäytti silmiään katsoen häntä välittömästi alas. Mitä? Sinä katsot aina lihaa, vaikka emme voi ostaa sitä. Sanat eivät olleet syyttäviä, vain rehellisiä. Ja jotenkin rehellisyys satutti enemmän. Emilia nielaisi varovasti. Minä vain tarkistin hintoja. Noa tuijotti lattiaa sekunnin ajan, ennen kuin puhui uudelleen. Sinä et joskus syö illallista. Lause iski häneen niin kovaa, että hän fyysisesti lopetti liikkumisen heidän ympärillään. Kärryjä vieri ohi. Ihmiset puhuivat. Pakastealtaiden ovet avautuivat ja sulkeutuivat. Mutta yhtäkkiä kaikki, mitä Emilia pystyi kuulemaan, oli hänen pienen poikansa huomioivan asioita, jotka hän luuli piilottaneensa onnistuneesti. Kyllä minä syön, hän sanoi automaattisesti. Noa pudisti päätään hieman. Etkä syö. Emilia avasi suunsa ja sulki sen sitten uudelleen, koska valehteleminen tuntui yhtäkkiä turhalta. Noa katsoi häneen hiljaa. Kuulen sinut keittiössä öisin. Hänen rintaansa puristi tuskallisesti. Joskus sen jälkeen, kun Noa nukkui, Emilia joi vettä syömisen sijaan, koska ruuan piti riittää pidemmälle. Joskus hän kertoi pojalle syöneensä jo töissä. Joskus hän teeskenteli kahvin laskettavan aamiaiseksi. Hän luuli suojelleensa häntä noilta todellisuuksilta. Ilmeisesti hän ei ollut. Sinäkin tarvitset ruokaa, Noa sanoi pehmeästi. Sen yksinkertaisuus melkein murskasi hänet. Emilia kyykistyi hieman hänen viereensä pakastekäytävän lähellä, yrittäen epätoivoisesti pitää malttinsa julkisesti. Olen kunnossa. Nuan ilme näytti liian vakavalta hänen ikäiselleen. Sanot aina noin. Lapset muistivat kaavoja, joita aikuiset eivät tajunneet luovansa. Emilia sipaisi yhdellä kädellä varovasti hänen hiuksiaan. Haluan vain, että sinulla on tarpeeksi. Noa tuijotti häntä sekunnin ajan ja sanoi sitten hiljaa. Jaan mieluummin.
Se lause jäi hänen rintaansa kuin jokin raskas, koska rakkaudella kasvatetut lapset antoivat usein pois asioita, joita heillä itselläänkin hädin tuskin oli. Emilia hymyili jotenkin huolimatta kylkiluiden takana nousevasta kivusta. Olemme kunnossa, hän kuiskasi, mutta sanat kuulostivat nyt heikommilta, vähemmän vakuuttavilta. He liikkuivat kohti kassaa 20 minuuttia myöhemmin Korin kanssa, joka ei siltikään tuntunut riittävältä ruualta koko viikoksi. Emilia jatkoi hiljaista laskemista heidän odottaessaan jonossa. 32 euroa jäljellä, ehkä 33. Riippuu vihannesten painosta. Nainen heidän edellään purki kalliita ostoksia hihnalle, tarkistamatta yhtäkään hintaa, pihvejä, viiniä, tuoreita, leipomon jälkiruokia. Noa katseli hiljaa ja nojautui sitten hieman lähemmäs Emiliaa. Ovatko rikkaat ihmiset koskaan huolissaan kaupoissa? Emilia räpäytti silmiään katsoen häntä alas. Mitä tarkoitat? Kuten Noa etsi huolellisesti sanoja. Pelkäävätkö he, ettei heidän korttinsa toimi? Kysymys melkein mursi hänet kokonaan, koska kenenkään 8-vuotiaan ei pitäisi ymmärtää taloudellista pelkoa niin läheisesti. Emilia pakotti toisen pehmeän hymyn. Todennäköisesti ei. Noa nyökkäsi hitaasti aivan kuin olisi jo odottanut tuota vastausta. Kassa lopulta viittoi heidät eteenpäin. Emilia purki ostokset huolellisesti valmistautuen samalla jälleen henkisesti mahdollisuuteen joutua laittamaan tuotteita takaisin. Jokainen kassajono tuntui siltä kuin seisoisi valokeilan alla odottamassa julkista paljastumista siitä, oliko sinulla tarpeeksi. Kassa skannasi tuotteet nopeasti katsomatta niihin. Loppusumma kiipesi yhä korkeammalle. Emilian syke kiihtyi automaattisesti. Kukaan ei huomannut. Poika huomasi aina. Ei se haittaa, jos emme osta naposteltavaa, hän kuiskasi hiljaa. Emilia katsoi häntä ja sitten pientä keksipakettia, jonka hän oli lisännyt, koska ne olivat tarjouksessa, ja hän halusi, että pojalla olisi jotain hyvää tällä viikolla, jotain normaalia. Hänen kurkkuaan kuristi. Kassa luki loppusumman. Emilia kurotti lompakkoaan käsillä, jotka yhtäkkiä tuntuvat liian epävakailta, ja heidän ympärillään ihmiset odottivat kärsimättöminä täysien kärryjen ja hajanaisten keskustelujen kanssa, kun Emilia Virtanen rukoili hiljaa, ettei hänen poikansa tarvitsisi katsoa hänen epäonnistuvan kaikkien edessä jälleen. Emilia Virtanen laski rahaa samalla tavalla kuin jotkut rukoilivat. Hiljaa, varovasti, ikään kuin yksi väärä liike voisi pilata kaiken. Hän istui kerrostaloasuntonsa pienessä keittiön pöydässä kauan puolenyön jälkeen laskimen vieressään, ruokakaupan mainoslehtinen levitettynä maksamattomien laskujen alle ja muistivihko täynnä yliviivattuja ja liian monta kertaa uudelleen kirjoitettuja numeroita. Vuokra, sähkö, vesimaksu, iltapäiväkerhon maksu. Hänen silmänsä liikkuivat hitaasti sarakkeiden välillä uupumuksen painaessa raskaasti niiden takana, 32 euroa jäljellä. Se oli se, mitä oli jäljellä perjantaihin asti. Emilia nojautui hieman taaksepäin sulkien silmänsä vain sekunniksi. Asunto pysyi hiljaisena, lukuun ottamatta jääkaapin pehmeää hurinaa ja satunnaisia rakennuksen ohi ajavien autojen ääniä. Käytävän toisella puolella naapurit riitelivät tarpeeksi kovaäänisesti, jotta seinät kantoivat jokaisen sanan. Noa nukkui sen läpi silti. Hän nukkui useimpien asioiden läpi nykyään. Lapset, jotka kasvoivat kuullen stressiä joka päivä, oppivat katoamaan uneen nopeasti. Emilia katsoi kohti käytävää, joka johti pojan huoneeseen, ja sitten takaisin alas ruokakaupan mainoslehtiseen. Leipä oli halvempaa torilla 3 korttelin päässä, maito maksoi vähemmän halpahallissa, mutta läheisessä ruokakaupassa oli osta 1, saat toisen kaupan päälle, pastatarjous, josta Noa piti, joten hän alkoi laskea uudelleen. Jos hän jättäisi aamiaisen väliin koko viikon, ei, hän yliviivasi jotain tarpeettoman kovaa. Hän jätti jo aamiaisen väliin useimpina viikkoina. Kello 6:30 seuraavana aamuna Emilia seisoi kahvilassa, jossa hän työskenteli aamuisin täyttäen kahvikuppeja samalla kun pakotti energiaa väsyneisiin lihaksiin, jotka eivät enää koskaan palautuneet täysin. Näytät uupuneelta, Katri sanoi hiljaa ohittaessaan hänet keittiön luukun lähellä. Emilia hymyili automaattisesti. Olen kunnossa. Kaikki sanoivat niin, erityisesti ihmiset, jotka eivät olleet. Katri rypisti hieman kulmiaan. Teitkö siivousvuoron taas viime yönä? Emilia nyökkäsi ja tarttui toiseen tarjottimeen. Ja apteekissa tänä viikonloppuna. Katri tuijotti häntä. Milloin sinä nukut? Emilia naurahti pehmeästi. Joskus. Mutta totuus oli,
että hän tuskin muisti enää, miltä levännyt olo tuntui. Hänen elämänsä liikkui vuoroissa. Aamuvuoro kahvilassa, iltasiivoustoimistolla, viikonloppuisin apteekin hyllytys, kaikki mitattuna tarkasti Noan kouluaikataulun ympärille, koska lastenhoito maksoi enemmän kuin mihin hänellä oli varaa. Joskus hän tunsi itsensä vähemmän ihmiseksi ja enemmän joksikuksi, joka juoksi jatkuvasti romahtavan seinän vierellä, yrittäen epätoivoisesti pitää sen pystyssä. Kello 3 mennessä sinä iltapäivänä hän haki viimein Noan koulusta. Heti kun poika huomasi hänet portin lähellä, tämän kasvot kirkastuivat välittömästi. Se yksin sai päivän tuntumaan helpommalta. Äiti. Hän juoksi äitiään kohti reppupomppien pienillä hartioilla. Emilia hymyili aidosti tällä kertaa, polvistuen hieman halatakseen häntä. Miten koulu meni? Hyvin. Sitten hiljaisemmin. Vastasit oikein matematiikan kysymykseen, jota kukaan muu ei tiennyt, vai niin? Noa nyökkäsi ylpeänä. Emilia sipaisi pojan hiuksia hellästi taaksepäin. En ole yllättynyt. Noa katsoi häntä aina kuin hän olisi ripustanut kuun taivaalle, jopa silloin, kun hän pystyi tuskin pitämään ruokaa jääkaapissa. Se oli joskus vaikeinta, tulla rakastetuksi niin täydellisesti samalla kun tunsi epäonnistuvansa. Joka tapauksessa, kotimatkalla Noa puhui kouluprojekteista ja sanakokeista, kun Emilia kuunteli tarkasti huolimatta uupumuksesta, joka veti hänen kehoaan raskaasti alaspäin. Sitten poika kysyi kysymyksen, jota hän oli pelännyt koko päivän. Käymmekö tänään kaupassa? Emilian rintaa puristi hieman. Kyllä. Noa näytti välittömästi helpottuneelta, ei innostuneelta, helpottuneelta. Lasten ei pitäisi ymmärtää ruokaturvattomuutta noin nuorena, mutta Noa ymmärsi, koska hän huomasi asioita, kuten tyhjät kaapit, kuten sen, että illalliset pienenivät viikon loppua kohden, kuten äitinsä teeskentelevän, ettei tällä ollut nälkä. Kotona Emilia vaihtoi vaatteet nopeasti, ennen kuin he kävelivät yhdessä ruokakauppaan kantaen uudelleen käytettäviä kestokasseja taiteltuna huolellisesti käsivartensa alla. Kauppa sijaitsi vain 6 korttelin päässä, mutta jotenkin jokainen reissu sinne tuntui nöyryyttävältä. Ei itse paikan vuoksi, vaan siksi, että köyhyys muuttui näkyväksi ruokakaupoissa. Ihmiset näkivät sen siinä, mitä laitoit takaisin, alennuskupongeissa, siinä tavassa, jolla tarkistit hinnat 2 ennen kuin koskit mihinkään. Kirkkaasti valaistuilla käytävillä Emilia liikkui hitaasti laskin auki puhelimessaan. Ensin leipä, halpa merkki, sitten pasta, sitten purkkikeitto. Jokaiseen tuotteeseen liittyi hiljaista matematiikkaa. Oliko heillä varaa siihen, riittäisikö se? Mitä hän voisi laittaa myöhemmin takaisin, jos olisi pakko? Noa käveli hänen vierellään hiljaa pidellen koria molemmin käsin. Useimmat 8-vuotiaat kinuivat karkkia tai muroja. Noa tarkisti myös hintoja. Se särki hänen sydämensä enemmän kuin mikään muu. Voidaanko ostaa omenoita? Hän kysyi varovasti hedelmäosaston lähellä. Emilia tarkisti luvut nopeasti päässään. Ehkä vain muutama. Noa nyökkäsi heti, aivan kuin hän olisi jo odottanut kompromissia. Poimiessaan alennushedelmiä Emilia huomasi toisen naisen lähistöllä täyttävän kärryään katsomatta hintoja kertaakaan. Pihviä ja kalliita naposteltavia kukkia. Naisen tytär heitti kärryyn ylimääräisiä tavaroita nauraen, samalla kun hänen äitinsä hymyili hajamielisesti puhelimeensa. Emilia katsoi nopeasti pois. Vertailu oli vaarallista. Se sai uupumuksen tuntumaan jotenkin henkilökohtaiselta. Maitohyllyn lähellä Noa pysähtyi yhtäkkiä. Äiti, Emilia kääntyi. Hän piteli hiljaa kädessään pientä myslipatukkalaatikkoa. Suklaisia, hänen suosikkejaan. Emilia tarkisti hinnan. Liian kallista. Hänen vatsaansa kouristi välittömästi. Noa, se on ihan okei. Hän laittoi ne takaisin ennen kuin Emilia ehti lopettaa lauseensa. Minä vain katsoin. Lause satutti enemmän kuin jos hän olisi itkenyt, koska lasten ei pitäisi oppia pettymystä niin rauhallisesti. Emilia kosketti hänen olkapäätään hellästi. Ehkä ensi viikolla. Noa hymyili silti. Okei, aina okei, aivan kuten hänkin. He saapuivat kassalle 40 minuuttia myöhemmin mukanaan vain välttämättömyydet. Emilia katseli ruutua tarkasti, kun tuotteita skannattiin yksi kerrallaan, luvut nousivat liian nopeasti. Leipä, maito, kananmunat, pasta, keitto, loppusumma nousi odotettua nopeammin. Hänen sykkeensä kiihtyi välittömästi. Ole kiltti, älä mene yli, ole kiltti. Kassa skannasi viimeisen tuotteen. Emilia katsoi loppusummaa, 37 euroa. 5 liikaa. Kuumuus nousi heti hänen kasvoilleen.
Heidän takanaan toinen asiakas huokaisi kärsimättömästi. Emilia nielaisi raskaasti ja kurotti jo tuotteita poistaakseen niitä. Ei omenoita, Noa kuiskasi nopeasti. Se melkein mursi hänet, ja hän pakotti itsensä hymyilemään silti. Se on okei. Hänen sormensa leijuivat epävarmasti osten yllä, häpeän kiipiessä hitaasti hänen ihonsa alle. Jokainen kauppareissu tuntui siltä kuin seisoisi kirkkaiden valojen alla, vieraiden katsellessa epäonnistumistasi julkisesti pienillä, nöyryyttävillä tavoilla. Lopulta Emilia tarttui pastalaatikoihin. Voimme laittaa nämä takaisin. Ei, Noa sanoi pehmeästi. Minulla ei ole niin nälkä. Sanat iskuivat häneen kuin jotain fyysistä, koska poika tarkoitti niitä. Hän todella tarkoitti niitä. Emilia avasi suunsa yrittäen vastata, mutta pysähtyi sitten, koska yhtäkkiä hän ei pystynyt puhumaan kurkkuun kivuliaasti nousevan palan vuoksi. Heidän takanaan kärsimätön asiakas huokaisi jälleen, tällä kertaa kovempaa. Ja Emilia Virtanen seisoi ruokakaupan loisteputkivalojen alla, laskien euroja tärisevin käsin, kun hänen pieni poikansa yritti vakuuttaa tarvitsevansa vähemmän ruokaa, vain tehdäkseen äitinsä elämästä helpompaa. Ruokakauppa tuntui aina kylmemmältä kuin sen olisi pitänyt, ei ilmastoinnin vuoksi, vaan sen tavan vuoksi, jolla ihmiset katsoivat sinua, kun laskit hintoja liian tarkkaan. Emilia huomasi sen heti, kun hän käveli automaattiovista sisään Noa vierellään ja kestokassi taiteltuna käsivartensa alle. Kirkkaat loisteputkivalot heijastuivat kiillotetuista lattioista, kun kärryt vyöryivät ohi täynnä asioita, joita toiset ihmiset ostivat miettimättä kahdesti. Tuoreita kukkia, kallista kahvia, merkkinä posteltavia, asioita, jotka valittiin rennosti eikä laskelmoiden. Emilia kiristi hieman otettaan ostoskorista. Pysy lähellä, hän sanoi pehmeästi. Noa nyökkäsi heti. Pysyn. Hän teki aina niin. Se oli osa sitä, mikä satutti. Hän ymmärsi kamppailun liian hyvin 8-vuotiaaksi. Emilia liikkui hitaasti hedelmä- ja vihannesosaston läpi tarkistaen hinnat ennen kuin koski mihinkään. Banaanit olivat halvempia tällä viikolla. Omenat eivät. Hän otti yhden omenan silti, pyöritteli sitä varovasti kädessään ennen kuin laittoi sen takaisin. Ei tällä viikolla. Nainen lähistöllä vilkaisi nopeasti hänen korjaan ja sitten taas pois, mutta ei ennen kuin Emilia huomasi katseen. Sen nopean, hiljaisen tuomitsemisen, jota ihmiset luulivat, etteivät köyhät perheet huomanneet. Sellaista, joka sanoi, miksi hankkia lapsia, jos sinulla ei ole heihin varaa? Emilia katsoi nopeasti pois. Hän oli oppinut kauan sitten, että nöyryytys ruokakaupoissa saapui harvoin äänekkäästi. Se tuli hiljaa katseissa koossa siinä tavassa, jolla kassat katsoivat liian tarkasti, kun joku maksoi tasarahalla. Noa käveli hänen vierellään kantaen korja varovasti molemmin käsin. Äiti, Emilia katsoi alas. Mitä? Poika osoitti kohti muropakettipinoa, joka oli pinottu käytävän päähän, dinosaurusmuroja. Hänen suosikkejaan. Emilia tarkisti hinnan automaattisesti, liian kallista. Hänen vatsaansa kouristi, ehkä toisella kertaa. Noa nyökkäsi liian nopeasti. Okei, ei väittelyä, ei pettymystä, joka olisi tarpeeksi kovaääninen tekemään asioista vaikeampia, vain hyväksyntää. Se teki asiasta melkein pahemman. He jatkoivat käytävien läpi hitaasti Emilian lisätessä korjaan vain välttämättömyyksiä. Leipää, maitoa, kananmunia, halpamerkin pastaa, purkkikeittoa, kaikki valittiin selviytymisen eikä mieltymyksen perusteella. Heidän takanaan 2 teini-ikäistä työntekijää täytti hyllyjä, puhuen samalla hiljaa toisilleen. Emilia jätti heidät ensin huomiotta. Sitten hän kuuli yhden lauseen selvästi. Ihmiset tulevat tänne pukeutuneina kuin köyhät, ja sitten esittävät järkyttyneitä. Ruoka maksaa rahaa. Sitä seurasi hiljainen nauru. Emilian kasvot kuumenivat heti. Hän jatkoi kävelemistä. Noa vilkaisi ylös häneen. Hänkin kuuli sen. Se oli toinen tuskallinen asia köyhyydessä. Lapset oppivat tunnistamaan häpeän varhain. Saadaanko tänään nuudeleita? Noa kysyi pehmeästi. Hetken kuluttua Emilia pakotti pienen hymyn. Joo, voin kanssa. Totta kai. Noa hymyili vienosti. Ihan kuin voinuudelit olisivat jotain erityistä. Emilia katsoi nopeasti pois teeskennellen vertailevansa keittojen hintoja, koska yhtäkkiä hänen silmiään poltti. He saapuivat lihaosastolle viimeiseksi. Emilia tiesi jo ennalta, ettei hänellä todennäköisesti ollut varaa mihinkään siellä. Silti hän tarkisti. Jauheliha, kana, kaikki liian kallista. Hänen sormensa puristuivat hieman tiukemmin kärryn kahvan ympärille. Noa seisoi hiljaa hänen vierellään katsellen,
kuinka hän laski jälleen äänettömästi matematiikkaa päässään. Sitten poika sanoi jotain niin hiljaa, että hän melkein ei kuullut sitä. Voit lopettaa teeskentelyn. Emilia räpäytti silmiään katsoen häntä välittömästi alas. Mitä? Sinä katsot aina lihaa, vaikka emme voi ostaa sitä. Sanat eivät olleet syyttäviä, vain rehellisiä, ja jotenkin rehellisyys satutti enemmän. Emilia nielaisi varovasti. Minä vain tarkistin hintoja. Noa tuijotti lattiaa sekunnin ajan ennen kuin puhui uudelleen. Sinä et joskus syö illallista. Lause iski häneen niin kovaa, että hän fyysisesti lopetti liikkumisen heidän ympärillään, kärryjä vieri ohi. Ihmiset puhuivat. Pakastealtaiden ovet avautuivat ja sulkeutuivat. Mutta yhtäkkiä kaikki, mitä Emilia pystyi kuulemaan, oli hänen pienen poikansa huomioivan asioita, jotka hän luuli piilottaneensa onnistuneesti. Kyllä minä syön, hän sanoi automaattisesti. Noa pudisti päätään hieman. Ei, etkä syö. Emilia avasi suunsa ja sulki sen sitten uudelleen. Koska valehteleminen tuntui yhtäkkiä turhalta, Noa katsoi häneen hiljaa. Kuulen sinut keittiössä öisin. Hänen rintaansa puristi tuskallisesti. Joskus sen jälkeen, kun Noa nukkui, Emilia joi vettä syömisen sijaan, koska ruoan piti riittää pidemmälle. Joskus hän kertoi pojalle syöneensä jo töissä. Joskus hän teeskenteli kahvin laskettavan aamiaiseksi. Hän luuli suojelleensa häntä noilta todellisuuksilta. Ilmeisesti hän ei ollut. Sinäkin tarvitset ruokaa, Noa sanoi pehmeästi. Sen yksinkertaisuus melkein murskasi hänet. Emilia kyykistyi hieman hänen viereensä pakastekäytävän lähellä, yrittäen epätoivoisesti pitää malttinsa julkisesti. Olen kunnossa. Noan ilme näytti liian vakavalta hänen ikäiselleen. Sanot aina noin. Lapset muistivat kaavoja, joita aikuiset eivät tajunneet luovansa. Emilia sipaisi yhdellä kädellä varovasti hänen hiuksiaan. Haluan vain, että sinulla on tarpeeksi. Noa tuijotti häntä sekunnin ajan ja sanoi sitten hiljaa. Jaan mieluummin. Se lause jäi hänen rintaansa kuin jokin raskas, koska rakkaudella kasvatetut lapset antoivat usein pois asioita, joita heillä itselläänkin hädin tuskin oli. Emilia hymyili jotenkin huolimatta kylkiluiden takana nousevasta kivusta. Olemme kunnossa, hän kuiskasi. Mutta sanat kuulostivat nyt heikommilta, vähemmän vakuuttavilta. He liikkuivat kohti kassaa 20 minuuttia myöhemmin korin kanssa, joka ei siltikään tuntunut riittävältä ruualta koko viikoksi. Emilia jatkoi hiljaista laskemista heidän odottaessaan jonossa. 32 € jäljellä, ehkä 33. Riippuu vihannesten painosta. Nainen heidän edellään purki kalliita ostoksia hihnalle tarkistamatta yhtäkään hintaa. Pihvejä, viiniä, tuoreita leipomon jälkiruokia. Noa katseli hiljaa ja nojautui sitten hieman lähemmäs Emiliaa. Ovatko rikkaat ihmiset koskaan huolissaan kaupoissa? Emilia räpäytti silmiään katsoen häntä alas. Mitä tarkoitat? Kuten Noa etsi huolellisesti sanoja, pelkäävätkö he, ettei heidän korttinsa toimi? Kysymys melkein mursi hänet kokonaan, koska kenenkään 8-vuotiaan ei pitäisi ymmärtää taloudellista pelkoa niin läheisesti. Emilia pakotti toisen pehmeän hymyn. Todennäköisesti ei. Noa nyökkäsi hitaasti aivan kuin olisi jo odottanut tuota vastausta. Kassa lopulta viittoi heidät eteenpäin. Emilia purki ostokset huolellisesti valmistautuen samalla jälleen henkisesti mahdollisuuteen joutua laittamaan tuotteita takaisin. Jokainen kassajono tuntui siltä kuin seisoisi valokeilan alla odottamassa julkista paljastumista siitä, oliko sinulla tarpeeksi. Kassa skannasi tuotteet nopeasti katsomatta niihin. Loppusumma kiipesi yhä korkeammalle. Emilian syke kiihtyi automaattisesti. Noa huomasi sen. Poika huomasi aina. Ei se haittaa, jos emme osta naposteltavaa, hän kuiskasi hiljaa. Emilia katsoi häntä ja sitten pientä keksipakettia, jonka hän oli lisännyt, koska ne olivat tarjouksessa, ja hän halusi, että pojalla olisi jotain hyvää tällä viikolla, jotain normaalia. Hänen kurkkuaan kuristi. Kassa luki loppusumman. Emilia kurotti lompakkoaan käsillä, jotka yhtäkkiä tuntuvat liian epävakailta, ja heidän ympärillään ihmiset odottivat kärsimättöminä täysien kärryjen ja hajanaisten keskustelujen kanssa, kun Emilia Virtanen rukoili hiljaa, ettei hänen poikansa tarvitsisi katsoa hänen epäonnistuvan kaikkien edessä jälleen. Loppusumma oli 48 €. Emilia melkein lyyhistyi helpotuksesta suoraan siinä kassalla. Hädin tuskin tarpeeksi, mutta tarpeeksi. Hän ojensi kuluneet setelit lompakostaan, silittäen varovasti yhtä rypistynyttä 20 € seteliä, ennen kuin ojensi sen kassalle.
Heidän takanaan toinen asiakas huokaisi kärsimättömästi naputtaen luottokorttiaan tiskiin. Emilia jätti sen huomiotta. Hän oli tottunut ihmisten ärsyyntyvän aina, kun köyhillä ihmisillä kesti liian kauan olla olemassa julkisesti. Kassa ojensi takaisin muutaman kolikon katsomatta häneen. Kuitti, ei kiitos. Emilia pakkasi ostokset nopeasti kestokasseihin, kun Noa seisoi hänen vierellään pitäen pienempää kassia varovasti rintaansa vasten. Voinko kantaa tämän? Poika kysyi hiljaa. Emilia hymyili vienosti. Joo, kulta. Älä vain tee siitä liian painavaa. Noa nyökkäsi ylpeänä. Hän piti auttamisesta, piti siitä tunteesta, että oli hyödyllinen. Se oli jälleen yksi asia, jonka lapset oppivat liian aikaisin kasvaessaan katsellen vanhempiensa kamppailevan. Emilia sääti kassien asentoa käsivarsillaan ja aloitti matkan kohti automaattiovia, melkein kotona. Pelkästään se ajatus sai hänen hartiansa rentoutumaan hieman. Illallinen. Läksyt. Muutama hiljainen tunti ennen kuin hänen täytyisi taas lähteä myöhemmin illalla toimistosiivousvuoroon. Hän ja Noa olivat melkein saavuttaneet uloskäynnin, kun ääni pysäytti heidät terävästi. Anteeksi. Emilia kääntyi automaattisesti. Vartija lähestyi nopeasti asiakaspalvelupisteen luota. Pitkä, leveäharteinen, ilme valmiiksi epäluuloinen, jo ennen kuin hän edes puhui uudelleen. Meidän on tarkistettava pojan reppu. Kaikki Emilian sisällä kiristyi välittömästi. Mitä? Vartija osoitti kohti Noaa. Hänen reppunsa. Noa jähmettyi hänen vierellään heti puristaen hihnaa tiukemmin olkapäätään vasten. Emilia räpäytti silmiään hämmentyneenä. Miksi? Vartijan ilme koveni hieman. Saimme ilmoituksen varastetuista tuotteista. Hetken ajan Emilia ei todellakaan ymmärtänyt lausetta, sitten oivallus iski kerralla. Hänen vatsansa putosi rajusti. Ei, hän sanoi välittömästi. Ei, tässä täytyy olla jokin erehdys. Vartija astui lähemmäs. Rouva, tarvitsen repun. Lähistöllä olevat ihmiset hidastivat välittömästi vauhtiaan. Eivät avoimesti, mutta tarpeeksi. Nainen uloskäynnin lähellä pysähtyi kärryjensä kanssa. Vanhempi mies lopetti ostosten pakkaamisen, kassat katselivat. Tuo kauhea muutos tapahtui niin nopeasti. Sillä hetkellä, kun tuntemattomat aistivat nöyryytyksen lähistöllä ja kerääntyivät hiljaa sen ympärille, Noan kasvot olivat kalpeneet. En minä ottanut mitään, hän kuiskasi. Emilia katsoi välittömästi poikaa alas. Minä tiedän. Sitten takaisin vartijaan. Minun poikani ei varastanut mitään. Selvitämme sen heti, kun tarkistamme repun. Toinen vartija ilmestyi nyt ensimmäisen viereen. Sitten kolmas työntekijä asiakaspalvelun lähellä. Liian monta ihmistä, liikaa huomiota. Noa siirtyi lähemmäs Emiliaa painautuen vaistomaisesti hänen kylkeensä. Ensimmäinen vartija ojensi kätensä kärsimättömästi. Reppu. Emilian syke hakkasi kivuliaasti hänen rinnassaan. Hän on 8-vuotias. Ja meillä on ollut varkausongelmia koko viikon. Lause laskeutui kylmästi. Totisena, aivan kuin se selittäisi kaiken. Ihan kuin köyhistä lapsista tulisi automaattisesti epäiltyjä heidän ympärillään. Kuiskailu oli jo alkanut. Näin heidän laskevan rahaa aiemmin. Lapsi todennäköisesti sujautti jotain sisään. Ihmiset opettavat lapsensa varastamaan nykyään. Emilia kuuli jokaisen sanan, joka ikisen. Kuumuus nousi hänen kasvoilleen niin nopeasti, että se melkein huimasi häntä. Noa, hän sanoi pehmeästi yrittäen pysyä rauhallisena huolimatta paniikista, joka nousi kovaa hänen rinnassaan. Laitoitko mitään reppuusi? Pojan silmät täyttyivät välittömästi kyynelistä. En. Vastaus tuli nopeasti, rehellisenä, kauhuissaan. Emilia uskoi häntä heti, koska Noa ei osannut valehdella edes pelastaakseen henkensä. Vartija ojensi kätensä uudelleen. Avaa reppu, Noa epäröi. Ei siksi, että hän olisi ollut syyllinen, vaan siksi, että hän pelkäsi. Emilia näki sen selvästi siinä tavassa, jolla hänen pienet sormensa tärisivät hänen liuuttaessaan repun hitaasti olkapäiltään. Ostoskassit leikkasivat kivuliaasti hänen käsiinsä, mutta hän hädin tuskin huomasi sitä enää. Ihmiset tuijottivat nyt avoimesti, eivät enää edes teeskennelleet muuta. Teini-ikäinen kassa kuiskasi jotain toiselle työntekijälle vilkaisten samalla kohti Noaa. Nainen kalliissa koruissa pudisti päätään vienosti aivan kuin tietäisi jo tarkalleen, millaisesta perheestä oli kyse. Emilian rinta paloi nöyryytyksestä. Ei hänen itsensä puolesta, vaan pojan puolesta. Koska lapset muistivat tällaiset hetket ikuisesti. Vartija otti repun
ja avasi sen vetoketjun nopeasti suoraan siinä uloskäynnin lähellä kirkkaiden loisteputkivalojen alla vieraiden ihmisten katsellessa. Läksyjä, lyijykyniä, kirjaston kirja. Sitten vartija kurotti syvemmälle ja veti esiin 2 pakattua täytettyä leipää palvelutiskiltä. Hiljaisuus iski välittömästi. Emilia tuijotti niitä tyhjin silmin. Noa näytti hämmentyneeltä. En minä. Vartija nosti leivät terävästi ylös. Näitä ei oltu maksettu. Noan kasvot rypistyivät välittömästi itkuun. Vannon, etten ottanut niitä. Hänen äänensä tärisi niin kovaa, että Emilia melkein murtui suoraan siinä paikassa. Tässä täytyy olla jokin virhe, hän sanoi nopeasti astuen eteenpäin. Hän ei laittanut noita sinne. Toinen vartija risti kätensä. Ne olivat hänen repussaan, hän puhuu totta. Mutta kukaan ei näyttänyt enää uskovan häntä. Kuiskaukset muuttuivat kovaäänisemmiksi. Uskomatonta, käyttävät pientä lasta. Ihmiset ovat nykyään häpeämättömiä. Emiliasta tuntui kuin koko kauppa olisi kääntynyt heitä kohti yhdellä kertaa. Noan silmät täyttyivät kyynelistä, mutta hän yritti epätoivoisesti olla itkemättä. Se satutti kaikkein eniten. Tapa, jolla hän taisteli pysyäkseen rauhallisena, koska hän ymmärsi jo, että julkisesti itkeminen sai ihmiset katsomaan sinua eri tavalla. Äiti, hän kuiskasi murtuneena. En minä tehnyt sitä. Emilia tarttui heti hänen olkapäähänsä. Tiedän, ette tehnyt. Vartija viittoi asiakaspalvelua kohti. Teidän on tultava meidän mukaamme. Paniikki ampaisi hänen lävitseen välittömästi. Minkä vuoksi? Kaupan käytäntö, hän on lapsi. Ja tuotteita varastettiin. Lause tuli taas tällä kertaa kylmempänä, aivan kuin Noasta olisi jo tullut tapaus sen sijaan, että hän olisi ollut pelästynyt pieni poika seisomassa vieraiden edessä. Emilia vilkuili epätoivoisesti ympärilleen. Kukaan ei puuttunut asiaan, kukaan ei kyseenalaistanut sitä. Koska kun ihmiset päättivät, että joku näytti tarpeeksi köyhältä varastaakseen, todisteilla oli yhtäkkiä vähemmän merkitystä. Noa pyyhki nopeasti silmiään yrittäen kovasti olla itkemättä. Anteeksi, hän kuiskasi. Emilian sydän särkyi välittömästi. Ei syytöksen vuoksi, vaan siksi, että jotenkin hänen poikansa jo uskoi joutuvansa pyytämään anteeksi tullessaan julkisesti nöyryytetyksi. Sinulla ei ole mitään anteeksi pyydettävää, hän sanoi kiivaasti, mutta hänen äänensä tärisi. Vartijat alkoivat ohjata heitä kohti asiakaspalvelupistettä, kun asiakkaat tuijottivat nyt avoimesti ilman häpeää, ja seisoen useiden käytävien päässä kaupan etuosassa. Tummaan takkiin pukeutunut mies seurasi koko kohtausta hiljaa, täysin keskittyneenä, vaarallisen rauhallisena, kun vartijat piirittivät kauhuissaan olevaa 8-vuotiasta poikaa, jota syytettiin ruoan varastamisesta, johon hänen äidillään oli tuskin varaa. Asiakaspalvelualue sijaitsi kaupan etuosassa kirkkaiden valkoisten valojen alla, jotka saivat kaiken tuntumaan kylmemmältä. Emilia vihasi sitä, kuinka avoin se oli. Siellä ei ollut edes oikeaa toimistoa, vain pieni tiski avoimen tilan ympäröimänä, missä kaikki ohikulkijat saattoivat hidastaa ja tuijottaa heitä avoimesti. Noa seisoi hänen vierellään täysin hiljaa nyt. Liian hiljaa, hänen pienet kätensä vääntyivät hermostuneesti yhteen, samalla kun yksi vartijoista piti edelleen kiinni hänen repustaan aivan kuin se sisältäisi jotain vaarallista sen sijaan, että siellä oli koulutarvikkeita ja kirjaston kirja. En ottanut niitä, Noa kuiskasi jälleen. Sanat kuulostivat tällä kertaa pienemmiltä, pelokkaammilta. Ensimmäinen vartija tuskin katsoi häneen. Ne olivat repussasi, mutta minä en laittanut niitä sinne. Vartija huokaisi kärsimättömästi kyllästyneenä jo keskusteluun. Lapsi, kerro vain totuus. Emilia astui välittömästi eteenpäin. Hän puhuu totta. Toinen vartija risti kätensä. Rouva, lapset valehtelevat panikoidessaan. Noa, ei valehtele. Hänen äänensä kuulosti terävämmältä kuin oli tarkoitus. Ei kova ääniseltä, vain epätoivoiselta, koska kukaan siellä ei katsonut hänen poikaansa enää kuin hän olisi ollut pelästynyt pieni poika. He katsoivat häntä aivan kuin hän olisi jo ollut syyllinen. Asiakkaat vilkkuivat jatkuvasti heihin päin samalla teeskennellen, etteivät katsoneet. Kärryjä työntävä nainen hidasti tahallaan vauhtia tiskin lähellä. 2 teiniä kuiskaili tuijottaen avoimesti Noaa. Vanhempi mies pudisti hieman päätään ennen kuin käveli pois. Emilia tunsi jokaisen katseen osuvan ihoonsa kuin paineena. Nöyryytys tuntui aina kuumimmalta julkisesti. Voimmeko vain tarkistaa kamerat? Emilia kysyi nopeasti. Kiltit, nauhaa täytyy olla. Ensimmäinen vartija vaihtoi katseen toisen kanssa. Olemme jo löytäneet varastetut tuotteet. Se ei todista, että hän otti ne,
Se todistaa, että ne olivat hänen repussaan. Noan hengitys nopeutui hänen vierellään. Emilia huomasi heti. Kulta, hän sanoi pehmeästi ja kyykistyi hieman hänen viereensä. Katso minua. Pojan silmät nousivat kohti häntä välittömästi, suurina, kauhuissaan. En minä tehnyt sitä, hän kuiskasi uudelleen ääni särkyen. Äiti, vannon, Emilian rintaa puristi kivuliaasti. Minä tiedän. Ja hän todella tiesi. Ei siksi, että äidit taianomaisesti ymmärtäisivät kaiken, vaan siksi, että Noa oli sellainen lapsi, joka itki, kun hän astui vahingossa hyönteisten päälle, koska hän pyysi anteeksi kassoilta, jos luuli puhuneensa liian hiljaa, koska hän palautti kerran jalkakäytävältä löytämänsä euron kolikon, koska pelkäsi, että joku tarvitsi sitä enemmän. Hän ei varastanut. Hän vain näytti siltä lapselta, jolta ihmiset odottivat sitä. Ensimmäinen vartija asetti leivät tiskille. Nämä maksavat melkein 15 euroa. Emilia tuijotti paketteja, kalkkunaa ja juustoa artesaanileivällä. Ruokaa, jota hän ei olisi alun perinkään ostanut. Voimme maksaa ne, hän sanoi nopeasti. Jos siitä on kyse, siitä tulee ongelma, kun joku piilottaa maksamattomia tuotteita. Noa säpsähti näkyvästi sanan piilottaa kohdalla. Emilia tunsi sen häpeän asettuvan poikaan palanen kerrallaan. Ei äänekkäästi, ei dramaattisesti, vain hiljaa ja syvällä. Sellaista häpeää, jota lapset kantoivat mukanaan vuosia myöhemmin. Minä en piilottanut niitä, Noa kuiskasi. Yksi lähellä olevista teini-ikäisistä työntekijöistä mutisi jotain hengityksensä alla. Varmasti, Emilia kääntyi heti. Mitä sinä sanoit? Tyttö kohautti hartioitaan välinpitämättömästi. En mitään. Mutta kaikki kuulivat sen, kaikki ymmärsivät sen. Noa katsoi lattiaan sen jälkeen, kieltäytyen enää kohtaamasta kenenkään katsetta. Se pelotti Emiliaa enemmän kuin kyyneleet olisivat pelottaneet, koska lapset itkivät silloin, kun he vielä odottivat lohdutusta. Tämä oli erilaista. Tämä oli häntä yrittämässä olla pahentamatta asioita. Myymäläpäällikkö ilmestyi viimein takahuoneesta hetkeä myöhemmin säätäen kravattiaan, kävellessään nopeasti tiskiä kohti. Mistä täällä on kyse? Ensimmäinen vartija osoitti kohti Noaa. Saimme hänet kiinni yrittämässä lähteä maksamattomien tuotteiden kanssa. Myymäläpäällikön silmät siirtyivät välittömästi kohti Emiliaa ja Noaa. Nopea arviointi, kuluneet kengät, alennusruokia, väsynyt äiti, pelästynyt lapsi. Emilia katsoi tuomitsemisen asettuvan hänen ilmeeseensä melkein heti. Hänen vatsaansa väänsi rajusti. Tässä on tapahtunut väärinkäsitys, hän sanoi nopeasti ennen kuin mies ehti puhua. Minun poikani ei varastanut mitään. Myymäläpäällikkö nyökkäsi sillä teeskennellyn kohteliaalla tavalla, jota ihmiset käyttivät, kun he olivat jo tehneet päätöksensä. Totta kai, ja tuo yksi lause tuntui jotenkin pahemmalta kuin avoin julmuus, koska se ei ollut uskomista, se oli torjumista. Noa seisoi jähmettyneenä hänen vierellään, kun myymäläpäällikkö kyykistyi hieman pojan eteen. Miksi sinä otit ne, kaveri? En ottanut. Miten ne sitten päätyivät reppuusi? Noan huuli tärisi hieman. En minä tiedä. Myymäläpäällikkö huokaisi pehmeästi ja nousi jälleen seisomaan. Lapset tekevät joskus asioita ajattelematta. Emilia tunsi vihan kipinöivän kovaa rinnassaan ensimmäistä kertaa. Hän sanoi, ettei tehnyt sitä. Ja me löysimme ruuan. Se ei ole todiste. Myymäläpäällikkö katsoi häntä rauhallisesti. Se yleensä on. Yleensä, aivan kuin hänen pojastaan, olisi jo tullut yksi tapaus lisää pitkässä listassa köyhiä ihmisiä, joiden odotettiin varastavan. Emilia katsoi avuttomana ympärilleen. Kukaan ei puuttunut asiaan. Kukaan ei kyseenalaistanut, miksi 3 aikuista miestä piiritti 8-vuotiasta 2 leivän takia, koska häpeä eristi ihmiset nopeasti. Se sai vieraat astumaan taaksepäin, eikä eteenpäin. Noa pyyhki nopeasti silmiään jälleen, kieltäytyen yhä itkemästä täysin. Emilia nojautui lähemmäs ja madalsi ääntään. Sinun ei tarvitse pidätellä sitä. Poika pudisti päätään heti. He luulevat jo minua pahaksi. Lause melkein tuhosi hänet. Emilia sulki silmänsä hetkeksi, koska yhtäkkiä hengittäminen tuntui vaikealta. Noa, en minä tehnyt sitä, hän kuiskasi uudelleen, pienemmin nyt. Minä lupaan. Minä tiedän, mutta sanat tuntuivat heikoilta kaikkea heitä ympäröivää vastaan. Tuijottaminen, kuiskailu, epäluulo, joka oli paksuna ilmassa. Yksi vartijoista poimi repun jälleen ylös. Meidän täytyy ehkä ottaa yhteyttä poliisiin vain dokumentoidaksemme tapauksen. Emilian pää kääntyi heti. Ei. Sana tuli tarpeeksi terävästi hiljentääkseen vihdoin lähellä olevat kuiskaukset.
Hän on 8. Se on käytäntö. Ei poliisia. Paniikki tulvi hänen lävitseen niin kovaa, että hänen kätensä alkoivat täristä, koska lapset muistivat poliisin. Lapset muistivat tulla kohdelluksi rikollisina. Ja kun järjestelmät kerran koskettivat köyhiä perheitä, joskus ne eivät koskaan päästäneet irti. Myymäläpäällikkö nosti kättään rauhallisesti. Rouva, jos poikanne tekee yhteistyötä, minun poikani ei varastanut mitään. Hänen äänensä murtui hieman viimeisessä sanassa. Hetken hiljaisuus seurasi. Noa tuijotti lattiaa. Vartijat pysyivät järkähtämättöminä. Asiakkaat jatkoivat katsomista. Ja Emilia Virtanen seisoi siinä kirkkaiden ruokakaupan valojen alla tajuten jotain kauheaa. Totuudella oli vähemmän merkitystä kuin ulkonäöllä. Ja juuri nyt he näyttivät täsmälleen sellaiselta perheeltä, jota kukaan ei halunnut uskoa. Ruokakauppa oli mennyt oudon hiljaiseksi. Ei täysin. Kassat piippasivat yhä. Kärryt rullasivat yhä kiillotetuilla lattioilla, mutta ääni oli muuttunut asiakaspalvelun ympärillä, kiristynyt jotenkin, aivan kuin koko kaupan etuosa olisi pidättänyt hengitystään. Kun vartijat seisoivat voileipien varastamisesta syytetyn 8-vuotiaan pojan ympärillä, Emilia pystyi tuntemaan ihmisten katselevan joka suunnasta nyt, jotkut avoimesti, toiset teeskennellen, etteivät katsoneet. Noa seisoi aivan hänen vierellään, katse tiukasti lattiassa, hartiat pieninä ja jännittyneinä ylisuuren hupparinsa alla. Hän ei ollut vieläkään itkenyt. Se pelotti häntä enemmän kuin mikään muu. Lasten kuului itkeä silloin, kun he olivat peloissaan, mutta Noa näytti siltä, kuin hän yrittäisi selvitä hetkestä hiljaa, aivan kuin hän jo ymmärtäisi kohtausten järjestämisen vaaran julkisesti, silloin kun aikuiset olivat päättäneet sinun olevan syyllinen. Myymäläpäällikkö sääti kravattiaan jälleen puhuessaan yhdelle vartijoista matalammalla äänellä. Dokumentoimme kaiken ensin. Emilian vatsaa väänsi rajusti. Kiltit, hän sanoi nopeasti. Kohtelette häntä kuin rikollista 2 leivän takia. Myymäläpäällikkö katsoi häntä harjoitellulla kärsivällisyydellä. Rouva, me noudatamme käytäntöä. Käytäntöä. Se sana taas. Tarpeeksi kylmä oikeuttamaan melkein mitä tahansa. Noa katsoi vihdoin hieman ylös. Äiti. Hänen äänensä tärisi nyt, pienenä, häpeissään. Emilia kosketti välittömästi hänen olkapäätään hellästi. Kaikki on hyvin. Mutta mikään ei ollut hyvin. Mikään tässä ei ollut okei. Ihmiset kuiskailevat yhä lähistöllä. Hän kuuli pätkiä siitä leijuvan kaupan etuosan läpi. Nämä lapset opetetaan nuorina. Hän luultavasti käski hänen tehdä sen. Surullista, totta puhuen. Jokainen lause laskeutui kuin uusi paino, joka painoi kovemmin hänen rintaansa vasten. Sitten yhtäkkiä kuiskaukset loppuivat. Eivät vähitellen, vaan välittömästi. Aivan kuin jotain näkymätöntä olisi liikkunut ilmassa, muuttaen ilmapiirin jo ennen kuin kukaan ehti edes puhua. Emilia huomasi sen ensin työntekijöissä. Yksi kassa suoristautui äkillisesti kassojen lähellä. Vartijat katsoivat kohti sisäänkäyntiä, melkein vaistomaisesti. Jopa myymäläpäällikön ilme muuttui hieman kireämmäksi, varovaisemmaksi. Hämmentynyt hiljaisuus levisi hitaasti ulospäin käytävältä 7 kohti kaupan etuosaa. Sitten askeleet lähestyivät, mitattuina, kiireettöminä. Sellaiset askeleet, jotka eivät kuuluneet jollekulle, joka oli hermostunut huoneisiin astumisesta. Emilia kääntyi automaattisesti. Mies käveli hitaasti kohti asiakaspalvelua, kantaen vain vesipulloa toisessa kädessään. Tumma takki, terävä ryhti, rauhallinen ilme, joka näytti jotenkin kylmemmältä kuin itse viha. Hän ei ollut erityisen kovaääninen tai dramaattinen, mutta huomio seurasi häntä silti. Sellainen mies, jonka ihmiset huomasivat välittömästi, jopa silloin kun he eivät ymmärtäneet miksi. Hänen takanaan käveli 2 muuta miestä useita askeleita taaempana. Ei tarkalleen ottaen vartijoita, vaan jotain raskaampaa, kontrolloidumpaa. Ensimmäinen vartija madalsi ääntään välittömästi. Herra, tämä alue on hoidossa. Mies tuskin katsoi häneen. Hänen katseensa pysähtyi ensin Noaan, sitten Emiliaan, sitten tiskillä yhä istuviin voileipiin. Vasta sen jälkeen hän puhui. Mitä täällä tapahtuu? Hänen äänensä ei ollut kova. Se sai jotenkin kaikki hiljaisemmiksi. Myymäläpäällikkö astui nopeasti eteenpäin. Ei mitään vakavaa, herra. Vain myymälävarkaustapaus. Miehen silmät siirtyivät takaisin Noaan. Pieni poika kutistui välittömästi lähemmäs Emiliaa. Ei siksi, että mies olisi näyttänyt julmalta, vaan siksi, että lapset aistivat vallan vaistomaisesti, ja tämä mies kantoi sitä raskaasti vaivatta. Hänkö varasti? Mies kysyi rauhallisesti. Myymäläpäällikkö nyökkäsi.
Löysimme maksamattomia tuotteita hänen repustaan. Mies pysyi hiljaa yhden pitkän sekunnin, sitten lopulta. Kuinka vanha hän on? 8. Emilia vastasi hiljaa ennen kuin kukaan muu ehti. Ensimmäistä kertaa mies katsoi suoraan häneen. Hänen ilmeensä ei pehmentynyt, mutta ei myöskään kovettunut. Se vain tarkentui, aivan kuin hän olisi huomannut kaiken välittömästi. Noa vihdoin kuiskasi jälleen hänen vierellään. En minä ottanut niitä. Myymäläpäällikkö huokaisi väsyneesti. Olemme jo käyneet tämän läpi, mutta miehen huomio pysyi nyt täysin Noassa. Ei vartioissa, ei myymäläpäällikössä, vaan lapsessa. Mikä sinun nimesi on? Hän kysyi. Noa. Varastitko sinä voileivät, Noa? Koko kaupan etuosa näytti odottavan vastausta. Noan alahuuli tärisi hieman. En. Ei puolustelevasti, ei dramaattisesti, vain rehellisesti. Mies tutki häntä hiljaa. Emilia ei osannut selittää miksi, mutta yhtäkkiä, ensimmäistä kertaa sen jälkeen kun vartijat pysäyttivät heidät, hän tunsi pienimmän välähdyksen toivosta. Myymäläpäällikkö ryki kömpelösti kurkkuaan. Herra, tämä ei todellakaan koske, se koskee minua nyt. Lause laskeutui tasaisena ja ehdottomana. Hiljaisuus seurasi välittömästi. Jopa myymäläpäällikkö lopetti puhumisen. Yksi kassoista kuiskasi pehmeästi toiselle työntekijälle. Luojuo, tuo toinen tyttö tuijotti miestä silmät suurina. Tuo on Mikael Korppi. Nimi liikkui hiljaa lähellä olevien työntekijöiden läpi kuin sähkö. Emilia näki välittömän tunnistamisen leviävän myymäläpäällikön kasvoilla. Pelko, todellinen pelko. Hänen ryhtinsä muuttui heti sen jälkeen, kunnioittavammaksi, varovaisemmaksi, ihan kuin hän olisi yhtäkkiä tajunnut tarkalleen, kuka seisoi hänen edessään, Mikael Korppi. Emilia ei tiennyt paljoa sen kaltaisista miehistä, mutta hän tiesi tarpeeksi tunnistaakseen häntä ympäröivän reaktion, valta, vaara, sellaista, josta ihmiset puhuivat hiljaa. Mikael katsoi takaisin tiskiä kohti. Syytittekö lasta julkisesti? Myymäläpäällikkö nielaisi nopeasti. Meillä oli todisteita, voileivät, kyllä. Mikael nyökkäsi kerran hitaasti ja katsoi sitten kohti Noaa. Pieni poika seisoi yhä jähmettyneenä Emilian vieressä, yrittäen epätoivoisesti olla itkemättä vieraiden ihmisten edessä. Mikaelin ilme muuttui hieman hänen katsellessaan sitä, ei tarkalleen ottaen pehmeämmäksi, terävämmäksi, tarkkaavaisemmaksi. Hän sanoo, ettei tehnyt sitä. Ensimmäinen vartija vaihtoi asentoa epämukavasti. Herra, lapset valehtelevat. Mikael katsoi lopulta suoraan häneen. Vartija lopetti puhumisen välittömästi. Ei korotettua ääntä, ei uhkausta, vain yksi katse. Emilia tunsi Noan sormien puristuvan tiukasti hänen hihaansa vasten hänen vierellään. Hän tajusi yhtäkkiä koko kaupan menneen nyt melkein hiljaiseksi. Asiakkaat seurasivat avoimesti lähikäytäviltä, kukaan ei enää teeskennellyt. Mikael laski vesipullon hiljaa asiakaspalvelutiskille ja esitti sitten yhden rauhallisen kysymyksen, joka muutti kaiken. Tarkistiko kukaan kameroita? Myymäläpäällikkö epäröi. Olimme jo löytäneet varastetut tuotteet. Se ei ollut minun kysymykseni. Sen jälkeinen hiljaisuus tuntui jotenkin vaaralliselta. Myymäläpäällikkö vilkaisi lyhyesti vartijoihin ja sitten takaisin Mikaeliin. Ei. Mikael nyökkäsi kerran, hitaasti ja sanoi sitten, tarkistakaa ne. Sanat tulivat rauhallisesti, melkein rennosti, mutta jokainen lähistöllä oleva työntekijä liikkui välittömästi sen jälkeen, aivan kuin kieltäytyminen ei olisi koskaan ollut vaihtoehto. Seisoessaan kirkkaiden kaupan valojen alla pelästyneen poikansa vierellä, Emilia Virtanen katsoi, kuinka koko kaupan ilmapiiri muuttui sillä hetkellä, kun yksi vaarallinen mies päätti, että totuudella oli todella merkitystä. Myymäläpäällikkö toipui nopeasti alkushokista, muttei täysin. Emilia pystyi yhä näkemään hermostuneisuuden istuvan tiukasti hänen pakotetun ammattimaisuutensa alla, mutta mies suoristi kravattiaan jälleen ja nyökkäsi pienesti, kohteliaasti Mikael Korpille, aivan kuin hän olisi yrittänyt saada tilanteen hallinnan takaisin. Totta kai, hän sanoi varovasti, voimme tarkistaa nauhan. Ensimmäinen vartija rentoutui hieman hänen vierellään, todennäköisesti siksi, että hän uskoi kameroiden todistavan kaiken. Voileivät olivat olleet Noan repussa. Mitä muuta nauha voisi näyttää? Noa seisoi tiukasti Emilian kylkeä vasten, yhä hiljaa nyt, sormet puristuneina tiukasti äitinsä takin hihan ympärille. Emilia katsoi alas häneen hellästi. Kaikki on hyvin, mutta hänen oma äänensä kuulosti epävarmalta, koska mitä jos kamerat eivät jostain syystä auttaisikaan? Mitä jos niiltä jäi jotain huomaamatta? Mitä jos kukaan ei siltikään välittäisi?
Pelolla oli tapana vakuuttaa ihmiset siitä, ettei totuus riittänyt. Mikael vilkaisi kerran Noaa kohti, ennen kuin katsoi takaisin myymäläpäällikköön. Viekää meidät sinne. Myymäläpäällikkö nyökkäsi nopeasti. Tätä tietä. Asiakaspalvelualue heräsi hitaasti henkiin heidän takanaan heidän liikkuessaan kohti takahuoneita tavaran vastaanoton lähelle. Kuiskaukset seurasivat välittömästi. Luojuo, se on oikeasti hän. Miksi Mikael Korppi välittäisi jostain lapsesta? Myymäläpäällikkö on kusessa, jos tämä menee huonosti. Emilia kuuli pätkiä siitä kävellessään, mutta suurin osa hänen huomiostaan pysyi Noassa. Hän näytti kalpealta, häpeissään olevalta, liian hiljaiselta. Lasten ei pitäisi tietää noin nuorena, miltä julkinen nöyryytys tuntui. Käytävä asiakaspalvelun takana kapeni nopeasti pois kirkkailta kaupan käytäviltä. Loisteputkivalot surisivat pään yläpuolella työntekijöiden väistyessä heti sivuun nähdessään Mikaelin lähestyvän. Kukaan ei kyseenalaistanut, mihin hän oli menossa. Kukaan ei hidastanut häntä. Valta liikkui eri tavalla tiettyjen ihmisten ympärillä. Emilia huomasi sen nyt. Ovet avautuivat nopeammin. Äänet pehmenivät. Pelko naamioi itsensä kunnioitukseksi. Myymäläpäällikkö työnsi pienen valvomon oven auki hermostuneesti. Sisällä useat monitorit peittivät yhtä seinää näyttäen kaupan eri osastoja, kassoja, sisäänkäyntejä, käytäviä, palvelutiskin. Kaikki tallentui jatkuvasti kylmälle, hiljaiselle nauhalle. Nuorempi sisällä istuva vartija nousi heti seisomaan nähdessään Mikaelin astuvan sisään. Hänen kasvonsa menettivät värinsä melkein heti. Herra, Mikael sivuutti tervehdyksen. Etsikää nauha viimeiseltä 40 minuutilta. Työntekijä katsoi heti myymäläpäällikköä vahvistusta pyytäen. Myymäläpäällikkö nyökkäsi nopeasti. Tee se. Emilia pysyi oviaukon lähellä pitäen Noaa lähellä, kameran kuvien latautuessa hitaasti useille ruuduille. Noa piti katseensa suunnattuna alas. Mikael huomasi. Katso ruutuja, hän sanoi rauhallisesti. Noa vilkaisi epävarmasti ylös. Sinä et varastanut mitään, Mikael jatkoi. Sinun ei tarvitse näyttää syylliseltä. Sanat laskeutuivat pehmeästi, mutta jämäkästi. Jokin muuttui hieman Noan ilmeessä sen jälkeen, ei täysin helpottuneeksi, mutta ehkä sen alkua. Kuva ilmestyi vihdoin. Mustavalkoiset kuvakulmat välkkyivät ruuduilla. Myymäläpäällikkö osoitti kohti yhtä ruutua. Tuossa he saapuvat sisään. Emilia katseli itseään ja Noaa ilmestymässä heviosaston lähelle kantaen korjaan varovasti käytävältä. Ulkopuolelta katsottuna hetki näytti vielä pahemmalta. Jotenkin hän pystyi näkemään epäröinnin jokaisessa liikkeessä, jatkuvan hintojen tarkistamisen, sen tavan, jolla Noa hiljaa palautti tavaroita hyllyihin vilkaistuaan hintoja. Nuorempi vartija risti kätensä. Hypätään suoraan varkauteen, Mikael katsoi häneen kerran. Mies lopetti välittömästi puhumisen. Soittakaa kaikki, Mikael sanoi. Kukaan ei väittänyt vastaan. Minuutit kuluivat kuvan pyöriessä hiljaa. Emilia tunsi häpeän kiipeävän jälleen niskaansa, katsellessaan itseään ruudulla, laskien rahaa, kahdesti maitohyllyn lähellä. Katsellen Noan tuijottavan liian kauan naposteltavia, joihin heillä ei ollut varaa. Katsellen itseään laittamassa tuotteita takaisin yksi kerrallaan. Köyhyys näytti tuskallisen ilmeiseltä valvontakameroiden läpi. Mikael pysyi hiljaa koko sen ajan, täysin liikkumattomana, keskittyneenä. Myymäläpäällikkö siirtyi kärsimättömästi. Voitte nähdä repun koko ajan, hän sanoi varovasti. Kukaan muu ei koske siihen. Mikael ei vastannut. Hänen huomionsa pysyi kiinnitettynä monitoreihin. Sitten vihdoin siinä, sana pysäytti huoneen välittömästi. Mikael osoitti ruutua, joka näytti käytävää 12 palvelutiskin kylmäkaappien lähellä. Emilia nojautui hieman eteenpäin. Noa seisoi ostoskorin vieressä, Emilian tarkistaessa hintoja kauempana käytävällä. Ihmisiä kulki jatkuvasti ohi, kärryjä, työntekijöitä, asiakkaita. Sitten yksi nainen pysähtyi lyhyesti Noan viereen. Suuret aurinkolasit, kallis takki, puhelin painettuna toista korvaa vasten. Hän vilkuili nopeasti ympärilleen ja sujautti yhdellä sulavalla liikkeellä 2 pakattua leipää suoraan Noan avoimeen reppuun. Huone hiljeni täysin. Emilia tuijotti ruutua tyhjin silmin. Noa räpytteli silmiään hämmentyneenä. Minähän sanoin teille, hän kuiskasi pehmeästi. Video jatkui. Nainen käveli rauhallisesti pois katsomatta taakseen. Noa ei koskaan huomannut, eikä huomannut Emiliakaan. Nuorempi vartija kiroili hiljaa hengityksensä alla. Myymäläpäällikön kasvot valuivat tyhjiin verestä välittömästi. Ei, hän mutisi. Se on mahdotonta.
mutta nauha jatkoi pyörimistään selkeänä. Kiistatonta. Nainen katosi toiselle käytävälle Noan jäädessä, korin viereen täysin tietämättömänä. Emilian polvet melkein pettivät helpotuksesta, joka oli niin terävä, että se sattui. Luojuo. Hänen äänensä murtui pahasti. Hänen vierellään Noa näytti tyrmistyneeltä, sitten hämmentyneeltä ja sitten yhtäkkiä kaikki tunteet purkautuivat kerralla. En minä tehnyt sitä, hän kuiskasi uudelleen, mutta tällä kertaa se kuulosti erilaiselta, ei enää anelevalta, vaan murtuneelta, aivan kuin hänen täytyi vihdoin saada joku uskomaan itseään. Emilia putosi välittömästi polvilleen vetäen pojan tiukasti syliinsä. Minä tiedän. Kyyneleet valuivat vihdoin pitkin Noan kasvoja sen jälkeen. Ei äänekästä itkua, vain hiljaisia, täriseviä nyyhkytyksiä haudattuna hänen olkapäätään vasten, koska lapset pystyivät pysymään vahvoina vain tietyn aikaa ennen kuin pelko saavutti heidät. Emilia piti hänestä kiinni lujempaa tunteen kyyneleiden polttavan omiakin silmiään. Huoneen toisella puolella myymäläpäällikkö näytti fyysisesti huonovointiselta. Ensimmäinen vartija tuijotti äänettömänä lattiaa. Kukaan ei tiennyt mitä sanoa, koska totuus istui suoraan siinä monitoreilla, todistaen jotain rumaa, mitä kukaan heistä ei halunnut myöntää. He eivät koskaan todella tutkineet asiaa. He näkivät pelästyneen köyhän lapsen ja päättivät syyllisyyden käyvän järkeen paremmin kuin viattomuuden. Mikael puhui lopulta jälleen, yhtä rauhallisena kuin aina. Kelatkaa nauha taaksepäin, vartija totteli heti. Nainen ilmestyi jälleen. Jälleen hän sujautti voileivät Noan reppuun kenenkään huomaamatta. Jälleen Noa seisoi siinä, viattomana, pienenä, luottavaisena, helppona kohteena. Mikael katsoi nauhan toisen kerran ilmeettömänä. Sitten hän kääntyi katsomaan myymäläpäällikköä. Te nöyryytitte lasta julkisesti ilman todisteita. Myymäläpäällikkö nielaisi raskaasti. Herra Korppi, minä. Te piirititte hänet vartioilla. Hiljaisuus. Te uhkasitte poliisilla. Myymäläpäällikön hengitys kiihtyi nyt näkyvästi. Se oli käytäntö. Mikaelin katse pysähtyi häneen täysin ensimmäistä kertaa toimistoon astumisen jälkeen, kylmänä, vakaana, vaarallisen hiljaisena. Ei, hän sanoi rauhallisesti. Se oli ennakkoluuloa, ja kenelläkään huoneessa olevista ei ollut rohkeutta olla eri mieltä. Huone pysyi hiljaisena kauan sen jälkeen, kun nauha päättyi. Kukaan ei liikkunut. Kukaan ei puhunut. Valvontamonitorit jatkoivat hiljaista välkkymistään seinää vasten kuvan pysähtyessä naiseen kävelemässä pois käytävää 12 pitkin sujautettuaan, leivät Noan reppuun, aivan kuin hän olisi tehnyt sen ennenkin. Nopeaa, helppoa, harjoiteltua. Emilia tuijotti ruutua kykenemättä täysin sisäistämään näkemäänsä. Ei siksi, että se olisi ollut sekavaa, vaan siksi, että se selitti kaiken liian selkeästi. Nainen oli valinnut Noan huolella. Hiljainen pieni poika, hajamielinen, väsynyt äiti, perhe, jota kukaan ei puolustaisi nopeasti, helppo kohde. Hänen vierellään Noa pyyhki silmiään kovaa hupparinsa hihalla. Minähän sanoin heille, hän kuiskasi murtuneena. Sanoin heille koko ajan. Emilia veti hänet heti lähemmäs painaen toisen kätensä hänen takaraivolleen. Tiedän, kulta. Mutta syyllisyys raapi yhä kivuliaasti hänen rintaansa, koska 20 kauhean minuutin ajan hänen poikansa oli seisonut aikuisten ihmisten piirittämänä näiden syyttäessä häntä julkisesti, samalla kun vieraat tuijottivat häntä, kuin hän merkitsisi vähemmän kuin varastettu ruoka. Eikä kukaan pysäyttänyt sitä. Ei kukaan. Paitsi vaarallinen mies, joka seisoi nyt hiljaa monitorien lähellä. Ensimmäinen vartija näytti nyt fyysisesti epämukavalta avaten kätensä hitaasti puuskasta, ryhti vähemmän varmana. Emme nähneet häntä, hän mutisi heikosti. Mikael katsoi lopulta häneen päin. Ei, hän sanoi rauhallisesti. Te näitte mitä odotitte näkevänne. Sanat laskeutuivat tarpeeksi raskaasti hiljentämään huoneen jälleen. Myymäläpäällikkö nielaisi näkyvästi. Herra Korppi, toimimme sen hetkisten todisteiden perusteella. Mikaelin katse siirtyi häneen hitaasti. Todiste, hän toisti hiljaa, oli 8-vuotias lapsi seisomassa ruokakaupassa äitinsä kanssa. Myymäläpäällikkö avasi suunsa ja sulki sen sitten uudelleen, koska ei ollut mitään turvallista sanottavaa. Emilia katsoi takaisin monitoreihin. Nainen pyöri jälleen ruudulla vartijan kelatessa nauhaa takaisin automaattisesti. Tällä kertaa Emilia huomasi enemmän yksityiskohtia. Nainen vilkuili ensin varovasti ympärilleen, tarkkaili lähellä olevia työntekijöitä, odotti, kunnes Noa seisoi yksin korin vieressä Emilian tarkistaessa hintoja kauempana käytävällä. Sitten itse liike, nopea, luonnollinen,
Yksi käsi sujauttamassa leivät reppuun epäröimättä ennen rauhallista poiskävelyä. Ei paniikkia sen jälkeen, ei hosumista, aivan kuin hän olisi jo ymmärtänyt tarkalleen, mitä tapahtuisi seuraavaksi. Noa tuijotti myös ruutua, pienet hartiat jännittyneinä. Miksi hän tekisi niin? Kysymys särki jotain Emilian sisällä. Koska lapset uskoivat yhä, että aikuiset tarvitsivat syitä julmuudelle, Mikael vastasi ennen kuin kukaan muu ehti, koska nainen luuli, ettei kukaan kyseenalaistaisi sitä. Noa katsoi häntä. Mikaelin ilme pysyi rauhallisena. Hän luuli, että ihmiset uskoisivat sinun olevan syyllinen nopeammin kuin uskoisivat hänen olevan, seurasi hiljaisuus. Tuskallinen, koska kaikki huoneessa ymmärsivät hänen olevan oikeassa. Emilia mietti takaisin asiakkaiden kuiskailuihin, katseisiin, oletuksiin. Kukaan ei esittänyt kysymyksiä, kukaan ei puolustanut Noaa. He näkivät köyhän lapsen ja päättivät tarinan käyvän jo järkeen. Nuorempi vartija hieroi kasvojaan toisella kädellä. Meidän olisi pitänyt tarkistaa nauhat ensin. Kyllä, Mikael vastasi yksinkertaisesti. Myymäläpäällikkö astui lopulta lähemmäs Emiliaa äänensä nyt pehmeämpänä, varovaisempana. Rouva, pyydän anteeksi väärinkäsitystä. Emilia tuijotti häntä tyhjin silmin. Väärinkäsitystä. Se sana sai hänet melkein nauramaan. Aivan kuin hänen poikansa julkinen nöyryyttäminen olisi ollut jokin pieni sekaannus, joka oli helppo korjata jälkikäteen. Noa näytti yhä järkyttyneeltä, yhä häpeissään olevalta. Se ei kadonnut, koska joku lopulta pyysi anteeksi. Te uhkasitte soittaa hänelle poliisit, Emilia sanoi hiljaa. Myymäläpäällikkö epäröi. Se on vakiokäytäntö varkaustapauksissa. Hän on 8. Emilian ääni murtui hieman tällä kertaa, ja hän jatkoi kertomista teille, ettei tehnyt sitä. Myymäläpäällikkö katsoi hetkeksi pois. Noa seisoi hyvin hiljaa hänen vierellään nyt, liian tietoisena ympärillään olevista aikuisista, liian tietoisena siitä, kuinka nopeasti ihmiset kääntyivät häntä vastaan. Mikael katseli lasta huolellisesti vielä hetken ennen kuin puhui uudelleen. Mitä tapahtui sen jälkeen, kun vartijat pysäyttivät hänet? Ensimmäinen vartija vaihtoi asentoa epämukavasti. Tutkimme laukun asiakkaiden edessä. Tauko. Kyllä. Te syytitte häntä julkisesti. Yritimme hoitaa tilanteen nopeasti. Mikaelin ilme koveni hieman siinä vaiheessa. Te nolasitte lapsen julkisesti, koska se oli nopeampaa. Kukaan ei vastannut, koska jälleen kerran ei ollut mitään sanottavaa. Nauha jatkoi hiljaista pyörimistään heidän takanaan, samalla kun totuus asettui raskaammin huoneeseen jokaisen kuluvan sekunnin myötä. Emilia huomasi lopulta jotain muutakin. Noa ei ollut vielä täysin rentoutunut, edes viattomaksi todistamisen jälkeen. Hänen pienet kätensä tärisivät yhä hieman, hänen hengityksensä oli yhä epätasaista. Koska pelko ei kadonnut välittömästi totuuden valjettua, häpeä pysyi pidempään, Mikael huomasi myös. Hän astui hieman lähemmäs Noaa, tosin ei tarpeeksi pelotellakseen häntä. Mikä on lempiaineesi koulussa? Äkillinen kysymys yllätti kaikki. Noa räpytteli silmiään. Matematiikka. Oletko hyvä siinä? Pieni tauko. Sitten Noa nyökkäsi vienosti. Joo. Mikael katsoi kohti pysäytettyä valvontakameran kuvaa ruudulla. Tiedätkö, mikä on joskus aikuisten ongelma? Noa pudisti päätään hieman. Me lopetamme huomioimisen, kun luulemme jo ymmärtävämme jonkin asian. Huone pysyi hiljaisena. Noa katsoi häntä tarkasti. He luulivat minun varastaneen, koska olemme köyhiä. Lause tuli ulos hiljaa, rehellisesti. Ja jotenkin sen kuuleminen lapselta kuulosti pahemmalta kuin mikään muu sinä päivänä sanottu. Emilia tunsi kyynelten polttavan silmiään välittömästi, koska Noa ymmärsi tarkalleen, mitä oli tapahtunut. Lapset ymmärsivät aina enemmän kuin aikuiset toivoivat. Mikael ei valehdellut hänelle, ei pehmentänyt sitä valheellisesti. Kyllä, hän sanoi rauhallisesti. Rehellisyys tyrmistytti Emilian, mutta Mikael jatkoi ennen kuin hiljaisuus ehti asettua liian raskaasti. Se kertoo jotain heistä, ei sinusta. Noa tuijotti häntä yhden pitkän sekunnin, ja sitten hitaasti, hyvin hitaasti. Osa häpeästä poistui hänen kasvoiltaan. Ei kaikki, mutta tarpeeksi. Nuorempi vartija osoitti yhtäkkiä toista kohtaa nauhasta. Odottakaa. Kaikki katsoivat takaisin ruutuun. Nainen ilmestyi jälleen itsepalvelukassojen lähellä useita minuutteja myöhemmin. Tällä kertaa jättäen selvästi tuotteita skannaamatta samalla kun hän teeskenteli piippaavansa ostoksia, poistuen sitten rauhallisesti kaupasta. Nuorempi vartija kiroili hiljaa. Hän suunnitteli koko jutun. Mikael nyökkäsi kerran. Hän tarvitsi jonkun toisen, jota syyttää ennen kuin kukaan ehti tarkistaa hänen kuittiaan.
Emilian olo tuntui sairaalta tajutessaan, kuinka helposti Noan elämä olisi voitu pilata vain siksi, että joku vieras tarvitsi harhautuksen, ja kuinka nopeasti kauppa oli auttanut häntä siinä. Myymäläpäällikkö hieroi näkyvästi hikisiä käsiään yhteen. Me otamme välittömästi yhteyttä viranomaisiin. Mikaelin huomio pysyi ruudulla. Ei, hän sanoi hiljaa. Ensin te korjaatte sen, mitä täällä tapahtui. Myymäläpäällikkö näytti heti hermostuneelta. Miten? Mikael kääntyi lopulta täysin häntä kohti, ja ensimmäistä kertaa valvontahuoneeseen astumisen jälkeen huoneen lämpötila tuntui laskevan, koska totuus oli viimein paljastettu. Ja nyt tulivat seuraukset. Kukaan ei puhunut, kun he kävelivät takaisin kohti kaupan etuosaa. Myymäläpäällikkö liikkui ensin, liian nopeasti, aivan kuin toivoen, että kiireisenä pysyminen jotenkin vähentäisi rakennuksessa jo leviävää vahinkoa. Vartijat seurasivat hänen perässään näyttäen paljon vähemmän itsevarmoilta nyt kuin 20 minuuttia aiemmin. Emilia pysyi lähellä Noaa Mikaelin kävellessä, rauhallisesti heidän vierellään molemmat kädet tumman takkinsa taskuissa. Ilmapiiri muuttui heti heidän palattuaan pääkerrokseen. Työntekijät huomasivat ensin, sitten asiakkaat. Kuiskaukset alkoivat jälleen kassojen lähellä ihmisten seuratessa ryhmän ilmaantumista takahuoneista, mutta nyt kuiskaukset kuulostivat erilaisilta, epävarmoilta, hermostuneilta, koska ihmiset aistivat, kun valta astui huoneeseen tyytymättömänä. Myymäläpäällikkö rykäisi äänekkäästi asiakaspalvelun lähellä, yrittäen saada tilanteen hallintaan. Huomio kaikki, hän huusi. Kauppa hiljeni hitaasti. Kassat lopettivat tuotteiden skannaamisen. Asiakkaat kääntyivät avoimesti nyt. Jopa ihmiset kauempana lähikäytävillä pysähtyivät katsomaan. Emilia tunsi Noan jännittyvän vierellään jälleen, vaistomaisesti valmistautuen uuteen nöyryytykseen. Hän puristi kevyesti pojan olkapäätä. Kaikki on hyvin. Mutta tällä kertaa niin saattaisi todella olla. Myymäläpäällikkö näytti näkyvästi epämukavalta seistessään kymmenien silmäparien alla. On tapahtunut, hän epäröi lyhyesti, väärinkäsitys koskien aiemmin myymälävarkaudesta syytettyä nuorta poikaa. Hiljaisuus levisi laajemmalle kaupan etuosassa. Samat ihmiset, jotka kuiskailivat aiemmin, kuuntelivat nyt tarkkaavaisesti. Valvontakameran kuva vahvistaa, ettei lapsi varastanut mitään. Murina liikkui yleisön läpi välittömästi. Shokki, häpeä, epäusko. Myymäläpäällikkö jatkoi nopeasti. Toinen asiakas laittoi maksamattomia tuotteita hänen reppuunsa, hänen tietämättään. Noa tuijotti lattiaa ihmisten katsoessa häntä nyt eri tavalla. Ei enää epäluuloisesti, häpeissään. Se teki Emiliasta jotenkin vihaisemman, koska viattomuuden ei pitäisi vaatia todisteita ennen kuin myötätunto näyttäytyi. Nainen kalliissa koruissaan, kassan 4 lähellä, näytti yhtäkkiä erittäin kiinnostuneelta ostostensa purkamisesta avoimen tuijottamisen sijaan. Yksi aiemmista teini-ikäisistä työntekijöistä laski katseensa heti Emilian vilkaistessa häntä kohti. Mikael pysyi hiljaa koko sen ajan, tarkkaillen yhä. Sitten hän lopulta puhui. Kuinka moni työntekijä piiritti hänet? Myymäläpäällikkö räpytteli silmiään. Mitä? Te syytitte lasta julkisesti. Mikael sanoi rauhallisesti. Kuinka moni työntekijä osallistui siihen? Kukaan ei vastannut heti. Hiljaisuudesta itsestään tuli vastaus. Mikael katsoi kohti ensimmäistä vartijaa. Te tutkitte hänen reppunsa asiakkaiden edessä. Vartija nielaisi raskaasti. Kyllä. Te uhkasitte poliisin puuttumisella asiaan ennen kameroiden tarkistamista. Toinen hiljaisuus. Mikaelin ääni ei koskaan kohonnut. Se teki asiasta jotenkin pahemman, koska vihan saattoi myöhemmin kuitata tunteena. Tämä ei ollut tunteellista. Tämä oli tarkkaa. Te nolasitte viattoman lapsen, koska se oli helpompaa kuin tutkia asia kunnolla. Ensimmäinen vartija katsoi alas. Me teimme virheen. Ei, Mikael vastasi hiljaa. Te teitte oletuksen. Jokainen sana laskeutui raskaasti kaupan etuosan läpi. Asiakkaat kuuntelivat nyt teeskentelemättä muuta. Myymäläpäällikkö yritti uutta varovaista keskeytystä. Herra Korppi, olemme jo pyytäneet anteeksi. Keltä? Myymäläpäällikkö jähmettyi hieman. Mikaelin katse siirtyi Noaan. Te pyysitte anteeksi kaupalta, hän sanoi rauhallisesti. Te pyysitte anteeksi käytännöltä. Tauko. Pyysikö kukaan anteeksi häneltä? Jälleen hiljaisuus. Todellinen hiljaisuus tällä kertaa, koska kukaan ei ollut. Ei todella. Myymäläpäällikkö katsoi lopulta kömpelösti kohti Noaa. Olen pahoillani siitä, mitä tapahtui. Noa hädin tuskin nyökkäsi, liian ylikuormittuneena vastatakseen kunnolla. Mikael seurasi lasta huolellisesti ja katsoi sitten takaisin lähistölle kerääntyneisiin asiakkaisiin.
Te kaikki katsoitte sen tapahtuvan. Useat ihmiset katsoivat heti pois. Mies itsepalvelukassojen lähellä keskittyi yhtäkkiä intensiivisesti puhelimeensa. Aiemmin kuiskutellut vanhempi nainen puristi laukkuaan epämukavasti. Mikaelin ääni pysyi rauhallisena. Yksikään ihminen ei vaatinut todisteita ennen kuin tuomitsi hänet. Kukaan ei liikkunut, kukaan ei puolustanut itseään, koska jälleen kerran ei ollut mitään puolustettavaa. Emilia seisoi siinä tyrmistyneenä. Ei vain siksi, että joku vaikutusvaltainen auttoi heitä, vaan siksi, että joku vihdoin sanoi ääneen sen, mitä hän oli tuntenut koko ikänsä, että köyhät ihmiset astuivat huoneisiin valmiiksi epäilyksiä kantaen. Että lapset, kuten Noa, pakotettiin todistamaan viattomuutensa nopeammin kuin muut, että nöyryytys saapui aina helpommin perheille, jotka näyttivät siltä, että heillä oli vaikeaa. Yksi kassoista puhui hiljaa hetken kuluttua. Me luulimme. Mikael katsoi häneen. Tytön ääni heikkeni välittömästi. Luulimme, että hän todennäköisesti otti ne. Noa säpsähti hieman kuullessaan sen sanottavan ääneen. Emilia tunsi vihan nousevan kovaa rinnassaan jälleen, mutta Mikael puhui ensin. Hän on 8. Kassa näytti välittömästi häpeissään olevalta. Mikael nyökkäsi kerran kohti valvomon käytävää. Tuokaa nauha. Myymäläpäällikkö räpäytti silmiään. Mitä? Nauha siitä naisesta laittamassa voileipiä hänen reppuunsa. Myymäläpäällikkö epäröi vain sekunnin ennen kuin kiiruhti itse takaisin takahuoneeseen. Kukaan ei halunnut uhmata Mikael Korppia. Nyt, minuutteja myöhemmin, valvontakameran kuva pyöri yhdellä asiakaspalvelun monitoreista, joka näkyi etuosan kassoille. Asiakkaat kerääntyivät äänettöminä katsomaan ruutua, katsomaan naista, joka sujautti leivät Noan reppuun, katsomaan poikaa seisomassa siinä täysin tietämättömänä, katsomaan täsmälleen kuinka helposti viattomista ihmisistä tuli kohteita. Hiljainen murina levisi yleisön läpi sen jälkeen. Erilainen tällä kertaa, syyllinen, häpeilevä. Aiemmin Noalle ilkkunut teini-ikäinen työntekijä peitti hieman suutaan. Luojuo. Emilia katsoi alas poikaansa. Myös Noa katsoi nauhaa. Hänen ilmeensä oli enemmänkin hämmentynyt kuin vihainen. Aivan kuin hän ei vieläkään pystynyt täysin ymmärtämään, miksi kukaan tekisi jotain sellaista, Mikael huomasi. Hän valitsi sinut, koska luuli, etteivät aikuiset suojelisi sinua, hän sanoi hiljaa. Noa katsoi ylös häneen hitaasti, mutta hän oli väärässä. Lause asettui syvälle hiljaisuuteen sen jälkeen, ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun vartijat pysäyttivät heidät. Noan hartiat rentoutuivat hieman, vain hieman. Myymäläpäällikkö palasi asiakaspalveluun jälleen kalpeana. Teemme asiasta virallisen raportin, hän sanoi nopeasti. Ja osalliset työntekijät joutuvat kurinpidolliseen tutkintaan. Mikael nyökkäsi kerran. Hyvä. Sitten tauon jälkeen. Osallistunut vartiointihenkilöstö ei työskentele tänään. Vartijat katsoivat ylös välittömästi. Myymäläpäällikkö nielaisi raskaasti. Ymmärretty. Kukaan ei väittänyt vastaan. Kukaan ei protestoinut, koska syvällä sisimmässään jokainen tiesi, ettei kyse todellisuudessa ollut enää voileivistä. Kyse oli käytännöksi naamioidusta julmuudesta, varovaisuudeksi naamioidusta ennakkoasenteesta, ja Mikael Korppi purki sitä pala palalta, korottamatta ääntään kertaakaan. Emilia katseli kauppaa nähden vihdoin asiakkaat eri tavalla nyt, ei vaikutusvaltaisina, ei tärkeinä, vain ihmisinä. Ihmisinä, jotka olivat tuominneet hänen lapsensa sekunneissa, ihmisinä, jotka nyt pakotettiin katsomaan totuutta julkisesti, samalla tavalla kuin Noa oli julkisesti nöyryytetty. Häpeän tasapaino oli siirtynyt. Ja kerrankin, se ei enää levännyt hänen poikansa harteilla. Parkkipaikka tuntui kylmemmältä kaiken sisällä tapahtuneen jälkeen. Ei siksi, että sää olisi muuttunut, vaan siksi, että nöyryytys pysyi kehossa vielä senkin jälkeen, kun totuus tuli ilmi. Emilia istui Noan kanssa matalalla betonikivetyksellä, ruokakaupan parkkipaikan reunalla, liikenteen lipuessa tasaisesti heidän ohitseen. Autoja tuli ja meni. Ostoskärryt rämisivät asfalttia pitkin. Ihmiset pakkasivat ostoksia takakontteihin, aivan kuin mitään tärkeää ei olisi tapahtunut ollenkaan. Se oli omituinen asia julkisessa nöyryytyksessä. Yhden ihmisen kohdalla se muutti kaiken. Kaikille muille siitä tuli taustamelua minuuteissa. Noa istui hiljaa hänen vierellään puristaen pientä ostoskassia, jonka he saivat lopulta pitää. Emilia oli onnistunut rauhoittamaan hänet tarpeeksi lopettamaan itkemisen kaupan sisällä, mutta nyt kun he olivat yksin, tärinä alkoi taas. Ei dramaattisena,
vain pieninä vapinoina hänen hartioissaan pojan tuijottaessa asfalttia. Emilia kietoi molemmat kätensä hänen ympärilleen välittömästi. Sinä et tehnyt mitään väärää. Hänen äänensä murtui hieman silti. Noa nyökkäsi kerran. Lapset eivät toipuneet häpeästä niin nopeasti, etenkään julkisesta häpeästä. He luulivat minun valehtelevan, hän kuiskasi. Emilia sulki silmänsä hetkeksi, koska siihen ei ollut mitään turvallista vastausta. Kyllä, hän myönsi pehmeästi. Noa katsoi häneen ylös. Johtuiko se siitä, ettei meillä ole rahaa? Kysymys iski kovempaa kuin mikään muu sinä päivänä. Kovempaa kuin syytökset, kovempaa kuin kuiskaukset, koska lapset huomasivat kaiken, minkä aikuiset yrittivät piilottaa. Emilia sipaisi varovasti kädellään pojan hiuksia. Jotkut ihmiset tuomitsevat asioita, joita he eivät ymmärrä. Mutta vartijat ymmärsivät, Noa sanoi hiljaa. He eivät vain välittäneet. Emilia tunsi kyynelten polttavan silmiään välittömästi. Hän kääntyi hieman poispäin teeskennellen korjaavansa ruokakassia vierellään, koska äitien ei pitänyt itkeä silloin, kun heidän lapsensa tarvitsivat rohkaisua. Hän veti hitaasti henkeä yrittäen rauhoittua. Olemme kunnossa, hän kuiskasi, mutta sanat tuntuivat uupuneilta, ohuilta, aivan kuin jotain olisi toistettu liian monta kertaa ilman tarpeeksi todisteita sen takana. Ruokakaupan automaattiovet avautuivat taas heidän takanaan. Emilia kuuli askelten lähestyvän hitaasti yli asfaltin, mitattuina, kiireettöminä. Hän tiesi jo kuka se oli ennen kuin katsoi ylös. Mikael Korppi pysähtyi muutaman askeleen päähän heistä, tumma takki liehuen hieman kylmässä tuulessa. Hetken aikaa hän vain katsoi Noaa hiljaa. Ei säälien, ei vaivaantuneena, vain tarkkaavaisena. Oletko nälkäinen? Hän kysyi rauhallisesti. Kysymys yllätti Noan tarpeeksi saadakseen hänet räpäyttämään silmiään. Emilia suoristautui heti. Oh, ei, olemme kunnossa. Noa, Mikael keskeytti lempeästi. Oletko sinä nälkäinen? Noa epäröi ja nyökkäsi sitten kerran. Ja niinpä lapset vastasivat rehellisesti, kun he olivat tarpeeksi väsyneitä. Emilia näytti välittömästi häpeissään olevalta. Aioimme laittaa illallista, kun pääsemme kotiin. Mikael vilkaisi kerran yksinäiseen ostoskassiin hänen vierellään. Pieni, liian pieni. Hän huomasi halvimman leivän. Alennuskeittotölkit, puuttuvat asiat, proteiinin, hedelmät, tarpeeksi. Sanamuotojakaan vaihtamatta, hän kurotti takkinsa taskuun ja veti esiin pienen mustan kortin. Emilian vatsaa väänsi välittömästi. Ei, hän sanoi pehmeästi. En voi ottaa rahaa vastaan. Mikael katsoi häntä rauhallisesti. En tarjonnut rahaa. Hän ojensi korttia sen sijaan kohti Noaa. Sille on ladattu arvoa, hän sanoi. Kadun toisella puolella oleva ruokakauppa omistaa pienen kahvilan. Tauko, voitte syödä siellä tänä iltana. Emilia pudisti välittömästi päätään jälleen. Olette jo auttaneet meitä. Mikaelin katse siirtyi nyt täysin häneen. Poikasi ruokkiminen sen jälkeen, kun tuntemattomat nöyryyttivät häntä julkisesti, ei ole hyväntekeväisyyttä. Sanat hiljensivät hänet heti. Noa katsoi heidän välillään epävarmasti. Emilia vihasi sitä, kuinka nopeasti helpotus yritti silti nousta hänen sisällään, koska helpotus tuntui vaaralliselta silloin, kun vietit elämäsi hädin tuskin pitäen asioita kasassa. Ihmiset odottivat aina jotain sen jälkeen. Aina. Mikael näytti ymmärtävän ajatuksen jo ennen kuin hän sanoi sen. Tähän ei liity mitään ehtoja, hän sanoi rauhallisesti. Emilia tuijotti häntä tarkasti. Miksi? Tuo kysymys pysyi nyt kaiken takana. Miksi hänenlaisensa ihminen välittäisi? Miksi puuttua asiaan ollenkaan? Mikael vilkaisi kerran ruokakaupan sisäänkäyntiä kohti, mistä työntekijät kurkkivat yhä ulos hermostuneesti silloin tällöin. Sitten takaisin Noaan. Koska lapset muistavat tämänkaltaiset hetket loppuelämänsä, hänen äänensä pysyi vakaana. Ja he muistavat, kuka auttoi. Jokin Emilian rinnassa kiristyi kivuliaasti sen kuullessa. Noa piti nyt korttia varovasti kädessään, aivan kuin peläten vahingoittavansa sitä. Kiitos, hän kuiskasi. Mikael nyökkäsi kerran hänelle. Sitten hänen huomionsa siirtyi takaisin Emiliaan. Teet kahta työtä. Se ei ollut kysymys. Emilia räpäytti silmiään hieman. Miten te? Olet uupunut, hän sanoi yksinkertaisesti. Yhtä työtä tekevät ihmiset eivät näytä noin väsyneiltä. Rehellisyys sai hänet melkein nauramaan heikosti. Melkein. Hän katsoi lyhyesti pois häpeissään siitä, kuinka näkyvää hänen kamppailunsa ilmeisesti oli. Minä pärjään. Mikael tutki häntä hiljaa 1 sekunnin liian kauan. Ei, hän sanoi rauhallisesti, sinä selviydyt. Ero laskeutui raskaasti heidän välilleen.
koska mies oli oikeassa. Selviytyminen ja eläminen eivät olleet sama asia. Emilia nielaisi raskaasti. Parkkipaikan valot välkkyivät pehmeästi heidän yläpuolellaan kylmän tuulen liikkuessa heidän ympärillään. Ensimmäistä kertaa koko päivänä kukaan ei tuominnut häntä, kukaan ei nöyryyttänyt häntä, kukaan ei katsonut hänen poikaansa, aivan kuin hän merkitsisi vähemmän kuin kaikki muut. Se yksin tuntui vieraalta. Mikael kurotti jälleen takkiinsa vetäen esiin taitellun paperin palan. Osoitteen. Eräs ystäväni johtaa ruoanjakeluyritystä, hän sanoi. Siirtymävaiheessa olevat perheet saavat viikoittaisia toimituksia. Emilia kurtisti hieman kulmiaan. Siirtymävaiheessa perheet, jotka olivat yhden hätätilanteen päässä romahtamisesta, brutaliteetin rehellisyys sai hänet taas hiljaiseksi. Mikael ojensi hänelle paperin. Ei hakemuksia, hän jatkoi. Ei haastatteluja, ei nöyryytystä, tauko. Ruoka saapuu joka perjantai. Emilia tuijotti osoitetta puhumatta. Hänen kurkkuaan kuristi odottamatta, koska köyhät ihmiset tottuivat tarvitsemaan apua, mutta he myös tottuivat ansaitsemaan jokaisen palasen siitä ensin häpeän kautta. Ja hän jatkoi häpeän poistamista ennen kuin se ehti saapua. En tiedä, miten maksaa teille takaisin, hän myönsi hiljaa. Mikael katsoi taas Noaa kohti. Sinä maksoit jo, Emilia kurtisti hieman kulmiaan hämmentyneenä. Silloin, kun pysyit hänen rinnallaan siellä kaupan sisällä, mies sanoi. Useimmat ihmiset panikoivat, kun järjestelmät kääntyvät heitä vastaan. Tauko, sinä et jättänyt häntä yksin sen kanssa. Noa nojautui hieman lähemmäs äitiään sen kuullessaan. Mikael huomasi ja astui vihdoin hieman taaksepäin, antaen heille taas tilaa. Kylmä tuuli liikkui jälleen parkkipaikan poikki. Vie hänet syömään, hän sanoi rauhallisesti. Emilia katsoi alas Noan käsissä olevaan korttiin, sitten takaisin Mikaeliin, yhä hämmentyneenä, yhä ylikuormittuneena, odottaen yhä sitä piilotettua hintaa, jota ei koskaan tullut. Mutta Mikael oli jo alkanut kääntyä poispäin kohti lähistöllä odottavaa mustaa autoa. Yksi ajoneuvon vieressä olevista miehistä avasi oven välittömästi. Ennen sisään astumistaan Mikael katsoi taakseen vielä yhden viimeisen kerran. Hänen äänensä pysyi rauhallisena. Poikasi ei pitäisi koskaan joutua miettimään, onko ystävällisyyttä olemassa. Sitten hän katosi autoon. Ovi sulkeutui. Moottori käynnistyi hiljaa. Ja muutamassa sekunnissa ajoneuvo irtosi jalkakäytävän reunasta, jättäen Emilian ja Noan yksin parkkipaikan valojen alle. Noa katsoi alas käsissään olevaan korttiin. Luuletko, että hän on oikeasti mafiapomo? Emilia katseli mustan auton katoavan liikenteeseen ja katsoi sitten poikaansa ensimmäistä kertaa koko päivänä, ilman pelkoa äänessään. En tiedä, hän myönsi pitäen pienen tauon. Mutta luulen, että hän on ensimmäinen vaikutusvaltainen ihminen, joka on koskaan katsonut meitä ja nähnyt todella ihmisiä. Ensimmäinen toimitus saapui perjantai-aamuna. Emilia melkein jätti avaamatta oven. Ei siksi, että hän olisi unohtanut, vaan siksi, että osa hänestä uskoi yhä sellaisen avun katoavan yhdessä yössä, että ihmiset muuttivat mielensä, että ystävällisyydellä oli aina tapana korjata itsensä myöhemmin. Mutta kun koputus kuului uudelleen, pehmeämpänä tällä kertaa, hän avasi asunnon oven varovasti. 2 miestä seisoi ulkona pinottujen ruokalaatikoiden vieressä, ei pelottavina, ammattimaisina. Toinen heistä tarkisti kerran leikepöytäänsä, ennen kuin katsoi häneen kohteliaasti. Emilia Virtanen. Hän nyökkäsi hitaasti. Toimitus teille. Ei kysymyksiä, ei paperitöitä, ei vaivaantunutta asunnon ympärille katselua hilseilevää maalia tai vanhoja huonekaluja tuomiten, tai sitä tosiasiaa, että jääkaappi hurisi yhä kovempaa kuin sen piti. Vain laatikoita, ruokaa. Niin paljon sitä, että Emilia seisoi jähmettyneenä hetken, yrittäen sisäistää näkemänsä tuoreita hedelmiä, maitoa, leipää, jota ei oltu alennettu, koska sen parasta ennen päiväys olisi huomenna. Kanaa, riisiä, keittoa, pastaa, asioita, joita hän normaalisti laski tarkkaan ennen kuin laittoi takaisin kaupan hyllyille. Toimitusmies hymyili hieman Noalle, joka seisoi hänen takanaan. Pienemmässä laatikossa on naposteltavaa. Noa räpäytti silmiään. Minulleko? Mies nyökkäsi kerran. Sitten molemmat työntekijät kantoivat laatikot hiljaa sisälle, ennen kuin poistuivat aivan yhtä rauhallisesti kuin saapuivatkin. Ei allekirjoituksia, ei puheita, ei sääliä. Emilia sulki asunnon oven hitaasti sen jälkeen. Hiljaisuus tuntui erilaiselta nyt.
Noa polvistui heti laatikoiden viereen avaten niitä varovasti, aivan kuin ne sisältäisivät jotain särkyvää. Äiti. Hänen äänensä kuulosti pieneltä, innostuneelta, epäuskoiselta. Täällä on niin paljon. Emilia istahti hitaasti sohvan reunalle, tuijottaen pienen keittiön työtason peittävää ruokaa. Hänen kurkkuaan kuristi kivuliaasti, koska nälkä uuvutti ihmiset tavoilla, joista kukaan ei puhunut. Ei vain fyysisesti, vaan henkisesti ja emotionaalisesti. Jokainen päivä oli suunnittelua, laskemista, uhraamista, mikä ateria oli tärkein, mikä lasku sai odottaa, mikä tarve voisi selvitä vielä 1 viikon huomiotta. Ja yhtäkkiä, ensimmäistä kertaa vuosiin, hänen ei tarvinnut laskea illallista. Noa nosti pienen paketin suklaahippukeksejä ylös varovasti. Voidaanko me oikeasti syödä nämä? Emilia naurahti kerran odottamatta ja peitti sitten heti suunsa, koska nauru melkein muuttui itkuksi. Kyllä, hän kuiskasi. Noa hymyili. Todellisen hymyn tällä kertaa. Ei sellaisen varovaisen, hiljaisen, joita hän oppi käyttämään, kun raha oli tiukalla. Lapsen hymyn, mutkattoman. Emilia katseli hänen liikkuvan innostuneena keittiössä purkamassa ostoksia ja tajusi hitaasti jotain. Noa näytti kevyemmältä. Ei siksi, että yksi toimitus korjasi kaiken, vaan siksi, että häpeä oli viimein hellittänyt otteensa hänestä. Ruokakaupan välikohtaus pysyi silti heidän mukanaan jonkin aikaa. Totta kai se pysyi. Kun he ensimmäistä kertaa astuivat toiseen kauppaan sen jälkeen, Noa käveli tavallista lähempänä häntä, katseli työntekijöitä varovasti ja vältti reppuja kokonaan. Emilia huomasi heti. Sinun ei tarvitse pelätä, hän kertoi pojalle hiljaa. Minä tiedän. Mutta lapset muistivat nöyryytyksen kehossaan kauan sen jälkeen, kun aikuiset lakkasivat puhumasta siitä. Silti asiat muuttuivat hitaasti. Eräänä iltapäivänä Noa tuli kotiin koulusta kantaen mukanaan paperia luokkaretkestä. Normaalisti Emilia olisi tuntenut välitöntä paniikkia nähdessään hinnan painettuna alareunaan. Jälleen yksi asia, johon heillä ei olisi varaa. Jälleen yksi pettymys, joka hänen täytyisi selittää varovasti. Mutta tällä kertaa hän ojensi kätensä kohti lompakkoaan. Me pystymme tähän, hän sanoi. Noa tuijotti häntä. Oikeastiko? Oikeasti. Poika hymyili hitaasti ja yhtäkkiä kietoi molemmat kätensä tiukasti hänen ympärilleen. Emilia sulki silmänsä pitäen hänestä kiinni. Koska lapset huomasivat myös turvallisuuden. Ei pelkkää pelkoa, ei pelkkää kamppailua. Turvallisuuden. Viikot kuluivat ja sitten kuukaudet, ruokatoimitukset jatkuivat hiljaa joka perjantai aivan kuten oli luvattu. Emilia löysi lopulta myös vakituisemman työn. Pienen kirjanpitotehtävän paikallisesta jakelutoimistosta. Paremmilla tunneilla, paremmalla palkalla. Kukaan ei huutanut, kukaan ei saanut häntä tuntemaan itseään pieneksi kamppailun vuoksi. Joskus hän huomasi edelleen pyytävänsä automaattisesti anteeksi asioita, jotka eivät olleet hänen vikansa. Joskus hän tarkisti yhä hinnat 3 kertaa ennen kuin osti mitään. Selviytymistavat haalistuivat hitaasti, mutta ne haalistuivat. Eräänä iltana Noa istui keittiön pöydän ääressä tehden läksyjä Emilian laittaessa pastaa lähellä. Asunto tuoksui nyt lämpimältä, asutulta, turvalliselta. Noa katsoi yhtäkkiä ylös. Äiti. Joo. Luuletko, että rikkaat ihmiset katsovat aina köyhiä ihmisiä sillä tavalla? Emilia pysähtyi hetkeksi. Kysymys ei ollut satunnainen. Lapset kantoivat vanhoja haavoja mukanaan hiljaa. Hän sekoitti pastaa hitaasti ennen kuin vastasi. Jotkut tekevät. Noa katsoi takaisin alas matematiikan tehtäväänsä. Mutta ei hän. Emilia tiesi heti, ketä poika tarkoitti. Mikael Korppia. Sitä vaarallista miestä ruokakaupasta. Miestä, jonka nimi ilmestyi yhä silloin tällöin kuiskatuissa keskusteluissa verkossa tai sanomalehdissä sanojen tutkinta, vaikutusvalta ja pelko vierellä. Ja silti ruoka saapui yhä joka perjantai hiljaa, ilman tunnustusta, ilman velvoitetta. Emilia nojasi hieman tiskipöytään. Ei, hän myönsi pehmeästi. Ei hän. Noa mietti asiaa hetken. Hän näytti pelottavalta. Emilia hymyili vienosti. Hän luultavasti on. Se sai Noan virnistämään hieman, mutta hän oli mukava meille. Lause laskeutui lämpimästi asuntoon sen jälkeen. Yksinkertainen, rehellinen. Lapset ymmärsivät ihmisiä eri tavalla kuin aikuiset. Noa ei välittänyt huhuista tai maineesta. Hän välitti siitä, että joku suojeli häntä, kun kaikki muut katsoivat poispäin. Viikkoja myöhemmin Emilia näki Mikaelin vielä kerran, viimeisen kerran. Ei läheltä, ei suoraan. Hän oli lähdössä töistä myöhään eräänä iltana,
kun musta auto seisoi hetken tien toisella puolella liikennevalojen loisteen alla. Hetken aikaa hän tunnisti miehen ikkunan läpi, yhtä rauhallisena, katsellen kuinka kaupunki liikkui hänen ympärillään. Heidän silmänsä kohtasivat vain ohikiitävän hetken etäisyyden yli. Mikael nyökkäsi kerran pienesti, ei muuta. Sitten valo vaihtui. Auto katosi liikenteeseen melkein heti sen jälkeen. Emilia seisoi siinä hetken pidempään kylmässä iltayössä ajatellen asioita, koska maailma opetti ihmisiä pelkäämään tietyn tyyppisiä vaarallisia miehiä. Ja ehkä joskus se pelko oli ansaittua. Mutta maailma ohitti päivittäin myös hiljaisemmat vaarat, käytännöksi naamioidun julmuuden, säännöiksi naamioidun nöyryytyksen, ihmiset näkemässä hiljaa nälkää toisten katsellessa mukavasti muualle. Emilia ymmärsi nyt jotain, mitä ei ollut ennen ymmärtänyt. Joskus ihmiset, joita kaikki pelkäsivät, olivat yhä kykeneviä suojelemaan toisia. Ja joskus ne ihmiset, joihin yhteiskunta luotti eniten, olivat ensimmäisiä antamassa viattomien lasten kärsiä julkisesti. Takaisin asunnossa sinä iltana Noa oli jo nukahtanut sohvalle läksyjensä viereen. Emilia hymyili pehmeästi vetäen peittoa ylemmäs pojan hartioiden ympärille. Hän näytti nyt rauhalliselta, turvalliselta, ei enää kantanut häpeää joka kerta, kun joku katsoi heidän tyhjää ostoskärryään tai kuluneita vaatteitaan. Ei enää pyydellyt anteeksi olemassaoloaan tiloissa, jotka tuomitsivat köyhyyden ennen luonnetta. Emilia sammutti keittiön valon hitaasti, ennen kuin jäi seisomaan ikkunan lähelle vielä yhdeksi viimeiseksi hetkeksi. Kaupunki levittäytyi loputtomana lasin takana, kylmänä joissain paikoissa, ystävällisenä toisissa, monimutkaisena kaikkialla, mutta ensimmäistä kertaa vuosiin. Hän ei tuntenut oloaan näkymättömäksi sen sisällä enää, eikä tuntenut hänen poikansakaan. Kiitos, että olet osa tätä tarinaa. Jos pääsit loppuun asti, jätä musta sydän kommentteihin, jotta voin kiittää uskollisimpia kuuntelijoitani. Ja jos nautit tarinasta, muista tilata kanava saadaksesi lisää.